Hyvää päivää vaan itse kullekin ja tervetuloa Persian ja maailman kulttuuriperintö luennolle. Ja tosiaan tällaisella otsikolla tarkoitus on lähteä etenemään ja tähän ensimmäiseksi kuvaksi olen ottanut, tämä on itse asiassa minun ottama kuva ensimmäisellä Iranin matkalla Jäzdin kaupungissa keskisessä Iranissa, joka on tuollainen vanha aavikkokaupunki, vähän riippuen mitä lähteitä me haluamme uskoa, mutta tuhansia vuosia siellä on asutusta ollut ja noin 2500 vuotta ainakin kaupunkimaista asutusta. Tämä Jäzdin kaupunki on sillä tavalla meille aasinsilta tästä nyt eteenpäin, että se on historiallisesti ollut ja on tänä päivänä tietyllä tavalla sellaisen persialaisen kulttuurin sydämessä edelleenkin. Kun me puhutaan persialaisista, niin me puhutaan indoeurooppalaisesta kautta indoarjalaisesta väestöryhmästä, jotka saapuu tuonne nykyisen Iranin alueelle, Iranin ylänköalueelle viimeistään vähän alle 3000 vuotta sitten. Ja nämä persialaisten edeltäjät tai persialaiset, tämähän kun me puhutaan muinaisista kansoista, niin se, että ketä me niin kuin kutsutaan milläkin nimellä ja ketkä on kenenkin jatkajia, niin se nyt ei sillä tavalla aina itse asiassa ihan itsestäänselvä ole, mutta oli miten oli, niin iranilaiset kansat, joista yksi on nämä persialaiset, saapuu tuonne nykyisen Iranin alueelle vajaat 3000 vuotta sitten viimeistään, ja sieltä sitten reilu 2500 vuotta sitten aletaan olla tilanteessa, jossa me tiedetään, että siellä on tällainen kansa kuin persialaiset, ja tämä Jäzdin kaupunki, Jäzdin aavikkoalue, niin tärkeällä reitillä oleva kaupunki, jossain vaiheessa sitten siitä tulee myöskin persialainen kaupunki. Tämä Iranin aluehan on vanhojen sivilisaatioiden aluetta, eli iranilaiset on siellä niin kuin ton aikakauden mittapuulla itse asiassa, tai alueen historian mittapuulla aika tuoreitakin tulijoita. Mutta mikä tässä kuvassa on, niin tässä on Jäzdin tulitemppeli, zarathustralaisen uskonnon pyhättö. Itse temppeli ei kauhean vanha ole, se on 1930-luvun alussa rakennettu, mutta tämä Jäzdin kaupunki on vanha zarathustralaisten keskus Iranin alueella, ja tämä zarathustralaisuus on vanha iranilainen uskonto, jonka historia menee sinne niin kuin esihistoria ja historia hämäriin säilyneiden tekstien perusteella, vanhimpien tekstien kielen perusteella on oletettu, että tämä zarathustralaisuus kehittyy jossakin muodossa 3000 vuotta sitten. Tämä zarathustralaisuuden pyhä kieli Avesta on sanskriitin sisarkieli ja sen niin kuin lähin sukulainen. Tämä Jäzdin kaupunki sijaitsee tärkeällä reitillä. Siihen tuonne koillisen suuntaan on mennyt kauppareittejä sinne Keski-Aasian suunnalle, eli siis Silkkitien reitit, ja etelää kohti sieltä on päästy sitten Intian niemimaalle ja länttäpäin sitten tuonne nykyisen Irakin alueelle, joka toki historiallisesti on suuren osa kuulunut tähän iranilaisen kulttuuripiiriin. Tämä kaupunki on sellainen, että Marco Polokin sen mainitsee itse asiassa. Jäzdin kaupunki, nyt en muista mitä nimitystä tarkalleen ottaen Marco Polo sitä käytti, eli tämä oli tunnettu myöskin Silkkitien kulkijoille tämä kaupunki. Ja oikeastaan tässä on niin kuin kaksi sellaista pääpalasta, mistä me lähdetään tästä Persia- ja maailmankulttuuriperintö etenemään. Tämä niin kuin vanha zarathustralainen perintö, vanha persialainen kautta iranilainen kulttuuri, miten se on vaikuttanut myöhempiin, ja sitten tämä alueen sijaintiin liittyvät tekijät sitten. Ja otsikkomme siis on tämä Persia ja maailman kulttuuriperintö. Mutta pari asiaa vielä tähän niin kuin ikään kuin tällaisena johdantona pitää sanoa. Mä tulen käyttämään aika sekalaisesti tässä näin, mä en ole kauhean systemaattinen
tätä parivaljakkoa Iran ja Persia aika lailla synonyyminomaisesti, ja haluan tätä vähän avata. Tämän päivän ihmisillehän Iranista tulee mieleen Ajatollah Khomeini, tulikivenkatkuisia puheita pitävät poliitikot ja mielenosoittajat, mitkä huuttaa kuolemaa Amerikalle ja kuolemaa Israelille, ja tämä Iran on muuttunut niin kuin ihmisten mielissä joksikin muuksi maaksi kuin tämä Persia, ja Persia on taas tällainen niin kuin romantisoitu muinainen valtakunta, ja en nyt osaa sanoa, mutta väitän, että huomattava osa suomalaisista ei tiedä edes sitä, että tämän päivän Iranin valtakieli niin on Persia, ja suuri etninen ryhmä edelleenkin nämä persialaiset. Mutta siis Persia on alun alkaen kreikkalaisten antama nimitys, kun he ensimmäisen kerran tähän Akemenidien dynastian valtakuntaan törmäsi, niin tämä johtava etninen ryhmä valtakunnassa oli persialaiset, joten kreikkalaiset luonnollisesti alkoi sitten kutsumaan persialaisiksi, ja kreikkalaisten kautta sitten tämä välittyi sitten muille eurooppalaisille ja myöhemmille ajoille. Iran on taas kotoperäinen nimitys tälle alueelle. Sen juuret menee nimenomaan tähän zarathustralaiseen uskontoon ja tämän Avestan kielisten tekstien maailmaan, jossa maailma jakaantuu Iraniin ja an-Iraniin, ei-Iraniin ja Iraniin siis, ja joka silloin ei vielä sillä ole tämmöistä niin kuin mitään valtiollista merkitystä, vaan se on iranilaisten maa tai alue ja ei-iranilaisten alue ja iranilaiset, eli voidaan myös kääntää arjalaiset, tämä laaja eri etnisten ryhmien kirjo. Mutta Iran jossain vaiheessa tulee sitten niin kun myöskin siihen niin kun valtiolliseen käyttöön 200-luvulta ajanlaskun alun jälkeen, niin kun meillä on kirjallisia lähteitä, jossa selkeästi tämä tämmöinen, mitä voitaisiin kutsua kulttuuripiiriksi, niin siitä käyttävät samaa nimitystä kuin mikä on tämä valtio. Mutta mä käytän siis Irania ja Persiaa aika lailla tässä nyt sitten niin kuin epäsystemaattisesti, koska niin kuin olen tottunut käyttämään Irania ja sitten koitan pitää tässä sen Persian mielessä, niin todennäköisesti molempia. Mutta sitten vaikka otsikkomme on tämä Persia ja maailman kulttuuriperintö, niin tämä ei ole vaan siis Persiaa ja persialaisten hommaa, koska jos me mennään tuonne Iranin historiaan, niin tämä homma kävisi mahdottomaksi niin kuin erottaa näitä eri osasia sieltä niin kuin toisistansa. Tuossa on Persepoliin vanhan Akemenidien pääkaupungin lähettyvillä olevan kallion hakattu nuolenpääkirjoituksia, jotka on Akemenidien ajoilta, jotka on kirjoitettu 3 kielellä. Siis siinä vaiheessa, kun Persian valtakunta Kyros Suuri pistää sen pystyyn, hän nousee tai hänen johtamanaan persialaiset nousee johtoasemaan alueella ja syrjäyttävät medialaiset, niin tämä valtakunta on alusta alkaen monietninen, monikielinen ja moniuskontoinen. Eli oikeastaan nyt puhutaan tämän alueen, tämän niin kuin Persian valtakunnan ja sen perillisten vaikutuksesta ja osuudesta sitten tähän maailmankulttuuriin ja maailmanhistoriaan, mikä sitten tarkoittaa sitä, että niin me ei varsinaisesti useinkaan puhuta persialaisista tiukassa mielessä, ja kun me ruvetaan sitten katsomaan esimerkiksi, käyn tässä jonkun verran läpi ihan konkreettisesti sitä, että niin kuin mitä niin kuin innovaatiota tai vaikutuksia on, niin ne on nimenomaan ensisijaisesti ja ennen kaikkea iranilaisia, ei niinkään niin kuin persialaisia sinänsä. Mutta sitten jos me mennään tuonne historiaan, niin tämän Iranin historiassa sieltä sydänkeskiajalta 1700-luvulle valtakuntaa hallitsee turkkilaistaustaiset dynastiat. Siitä huolimatta se on tällaisen niin kuin persialaisen kulttuurin taas nousu ja jopa renessanssiaika. Mutta pidetään mielessä se tosiaan, että kun tässä puhutaan niin kuin Persiasta tai Iranista ja iranilaisista ja niin edelleen, niin se ei tiukasti määritellen, se ei ole yhtäläisyysmerkit sitten tämän persialaisiksi kutsutun etnisen niin kuin ryhmän kanssa, vaan että historiallisesti monietninen, monikielinen, monikulttuurinen
moniuskontoinen alue, joka tulee osaltaan sen lähiseudun ja sydänalueiden monimuotoisuudesta, mutta hyvin pitkälle juurikin myöskin siitä yhteyksistä sitten näiden alueiden välillä. Tuossa jo aikaisemmin totesin vähän tästä näin, että yksi sellainen, no tuossa on tosiaan tämän Persepolin Abadanan reliefejä, jossa siis on kuvia siitä, miten kuninkaiden kuninkaalle tuo sitten nämä valtakunnan eri alueiden asukkaat lahjoja siinä. Eli heti kun sitä valtakuntaa ryhdytään rakentamaan, niin se ei siinä omassa kuvastossaan ole mikään yhden ryhmän valtio. Siinä on johtavina ryhminä persialaiset ja sitten medialaiset, ja valtakunnan väestö koostuu sitten suurelta osin ihan sitten muista. Mutta se miksi vastataksemme nyt sitten ja aloitetaan vastaamaan se oikeastaan tähän meidän pääkysymykseen, ja totean nyt tässä, että siis kysymyksiä saa heittää ihan milloin vaan käsi ylös. Helpoin on vastata sitten silloin, kun omat ajatuksetkin on menossa siellä niin ei tarvitse palautella mieliin, niin jos jotain tulee, niin vaan räpylää ylös ja kysymään. Mutta siis tämä yksi seikka, miksi tämän Iranin tai Persian rooli maailmanhistoriassa ja tämmöisessä maailmankulttuurin kehityksessä, myöskin maailmanpolitiikassa on ollut niin merkittävä, niin yksi on tämä ajallinen ulottuvuus. Kun me puhutaan persialaista sivilisaatiosta, niin me puhutaan 2500 vuodesta valtiollista historiaa. Ja persialaiset etnisenä ryhmänä on satoja vuosia sitä vanhempi niin, että he erottuu sieltä omanansa, mutta tämä Persia, Iran, vaikka siinä on tiettyjä sellaisia katkoksia, alue on joutunut ulkopuolisten vallottamaksi useampiakin kertoja, ja välillä siellä se persialaisuuskin häviää arabivallotusta, muslimiarabien vallotusta seuraa aikakausi, mitä jotkut Tsarinkub-niminen iranilainen historioitsija kutsuu 8 hiljaisuuden vuosisadaksi. Silloin niin kuin persialainen kirjallisuus, persiankieliset lähteet niin kuin katoaa lähestulkoon, taas ne sieltä nousee. Mutta 2500 vuotta valtiollista historiaa, vaikka siellä niitä vallottajia on, niin tämä tarkoittaa sitä, että Iran on yksi maailman vanhimmista valtioista. 2500 vuotta, se on parisensataa vuotta enemmän kuin mitä Kiinalla on, kun Kiina yhdistyy yhdeksi valtioksi Qin-dynastian kautta, joka tosi nopeasti sitten syrjäytetään ja tulee Han-dynastia, niin Kiina on parisataa vuotta nuorempi. Se, mikä myöskin yhdistää Irania Kiinan suuntaan, on se, että molemmat on kyllä ulkopuolisten toimesta useita kertoja niin kuin vallotettu, mutta se kulttuurinen resilienssi on ollut sellainen, että ne on vallottanut ne vallottajansa. Makedonialaiset vallottaa Persian kyllä, mutta heidät korvataan, ja vaikka se kreikkalais kautta makedonialainen vaikutus jää sinne, ei persialainen kulttuuri siihen katoa mihinkään. Mongolit keskiajalla vallottaa Iranin hirvittävän tuhoisien sotien myötä 1200-luvulla, 1300-lukua myöskin veristä sotimista sitten Mongolin valtakunnan perillisten jälkimainingeissa. Mongolit persialaistuu, kun turkkilaiskansat työntyy sinne keskiajalla tuonne Lähi-idän suunnalle, Anatoliaan, Iranin alueelle ja muulle, niin nämä persialaistuu siinä määrin, että niin kun mennään sitten toiselle vuosituhannelle, niin sieltä Seltsukeista näihin 1700-luvun dynastioihin saakka nämä turkkilaistaustaiset hallitsijat on nimenomaan persialaisen kulttuurin tämmöisiä ylläpitäjiä ja promoottoreita ja niin edelleen. Tämä ajallinen ulottuvuus on niin kuin todella syvä, ja siihen kytkeytyy se, että niin kuin vallotuksista huolimatta se niin kuin Iranin historia ei ole tällaiseen kaatunut, vaan se on sieltä sitten usein hyvin paljon muuttuneenakin jatkunut sitten ja uudenlaisena. Toisaalta kun me katsotaan tätä 2500 vuotta, niin tämä persialainen sivilisaatio on suurimman osan siitä ajasta ollut yksi näiden johtavien sivilisaatioiden joukossa.
antiikin maailmassa ei ole mitään kysymystäkään, etteikö siellä Akemenidien Persia, mutta myös Parthia ja näitä seuranneet Sassanidien Persia, etteikö ne olisi ollut yksi merkittävimmistä, ihan selkeä homma. Sitten tulee Arabin valloitus, sitä seuraa islamilainen kultakausi, jossa nimenomaan persialaisilla tai iranilaisilla yleisesti ja persialaisilla erityisesti on todella merkittävä rooli tieteissä, taiteissa, muussa kulttuurissa ja niin edelleen. Sama homma, mikä oikeastaan niin kuin Kiinan kanssa on, että Iran ja mikä laveammin koko islamilainen niin kuin kulttuuripiiri alkaa jäämään sitten uudella ajalla jälkeen niin kuin eurooppalaisesta kehityksestä. Mutta se tapahtuu siis 1500-luvun jälkeisenä aikana ja samalla tavalla kuin esimerkiksi Kiina, Mogulidynastia Intiassa, Ottomani, Turkki, niin myöskin Persia on yksi näistä, mitä kutsutaan niin sanotuksi ruuti-imperiumeiksi, jotka siis pystyy ottamaan uudella ajalla sodankäyntiteknologiaa käyttöön, ja sitä kautta osaltaan sitten ovat alueita, jotka eivät Intia lukuun ottamatta sitten loppujen lopuksi päädy siirtomaa-imperiumeiden osasiksi, mutta se merkitys alkaa heikkenemään, ja teollinen vallankumous sitten nostaa lopullisesti sitten tämän eron läntisten valtioiden ja sitten näiden itäisten välillä valtaisen suureksi. Mutta voisi sanoa, että jos ajatellaan tämmöisen iranilaisen kulttuurin näkökulmaa ja Iranin kautta Persian asemaa maailmassa, niin tässä on takana semmoinen muutaman sadan vuoden anomalia tuon 2500 vuoden historiassa, että se ei ole siellä johtavien joukossa niin ollut sitten enää. No tuossa on valtakunnasta sitten 4 karttaa. Vasemmalla ylhäällä on tämä Akemenidien Persian valtakunta, kutakuinkin kaikkein laajimmillaan, eli tämä, minkä Kyros suuri perustaa, syrjäytettyä medialaiset ja häntä seuraavat hallitsijat sitten sitä laajentaa tuonne Euroopan suunnalle myöskin, ja myöskin Egyptin siitä nappaavat. Sitten vasemmalla alhaalla on sitten tämä Sassanidien Persia, joka on nimenomaan, jossa zarathustralaisuudesta tulee valtion uskonto, mikä on monella tavalla semmoinen monella tavalla se Persia, mihin Iranissa nostalgisoidaan, kun puhutaan siitä islamilaista maailmaa ja islamilaista aikaa edeltävästä ajasta. Ja nähdään taas laajimmilla valtava suurvalta taaskin siellä 3 mantereen alueella käytännössä, Pikkuliparissa siellä Euroopankin suunnalla käyvät välillä tuossa kartalla. Ei sitä näy. Oikealla ylhäällä sitten Safavidien Iran, joka Safavidien historiasta alkaa 1500-luvun alussa, niin aloitetaan yleensä, että se on katkos tämän keskiaikaisen maailman ja sitten tuommoisen uuden ajan Iranin historiassa. Safavidit on sekalainen taustalta, mutta turkkilaisryhmän dominoiva, siis kielellisesti ja etnisesti sitä sakkia, mitä tämän päivän Iranin, Azerbaidžanin ja Azerbaidžanin väestö on. Ja tämä Safavidien Iran aikana Iranista tulee šiialainen valtio, tai siitä tehdään. Ja Safavidit on šiialaisia ja suufeja, ja he šiialaistaa sitten tämän alueen sitten suurelta osin. Ja sitten 3. tai 4. siinä sitten tämä nykyinen Iran, joka sitten on hyvin pitkälle toi Safavidien Iran, josta on Turkki lohkonut lännestä palasia, Venäjä Kaukasukselta palasia, idästä sitten Afganistan itsenäistyy 1700-luvulla kapinan myötä sieltä sitten irrottautuu, ja niin siinäpä se sitten suurin piirtein ne Iranin rajat on. Mutta siinä kaikki nämä Iranin inkarnaatiot, mitä on, niin siellä taustalla vaikuttaa tämä Akemenidien perintö, ja sitten tuossa näkyvä tämä Kyros suuri hautamonumentti, mikä siellä tänäkin päivänä seisoo. Tämän Iranin historiassa nämä vaihtelevat dynastiat on lähes kaikki oikeuttaneet valtaansa aina luomana jonkun kytköksen näihin edeltäjiinsä. Ja pikkasen historiasta, pikkasen ideologiasta riippuen tyypillisesti se on Akemenidit ja Kyros suuri tai sitten ne Sassanidien
Persian valtakunta. Poikkeuksena sitten tietysti arabivalloitus, niin 600-luvulla siellä ei tietenkään mitään tuommoista valtaa legitimisoitu edeltävillä tahoilla, ja tämän päivän islamilainen tasavalta vallassa vuodesta 1979 alkaen, sehän on tehnyt pesäeroa sitten myöskin tähän, tietoista pesäeroa yrittänyt tehdä tähän esi-islamilaiseen Iranin historiaan. Mutta sitten kun me puhutaan tämän kulttuurin merkityksestä, niin tämän valtiollisen entiteetin ohella sitten pitää muistaa, että tämä iranilaisten kansojen historialliset asuinalueet, esihistorialliset asuinalueet, kielelliset alueet, persialaistuneet alueet ja näiden vallassa olleet, niin tämä on ihan valtava alue. Tämä on yksi seikka sitten siinä, minkä takia ne vaikutteet on osaltaan levinneet sitten niinkin laajalle. Toki nyt tiedostamme tässä, että tuossa toi Ukrainasta itään ulottuva alue, me puhutaan iranilaisista kansoista, ei persialaisista siellä, skyytit, sarmatialaiset ja kumppanit siinä sitten, mutta me puhutaan niin kuin, valtavan suuresta alueesta, missä on ollut tietty tällainen niin kuin kielellinen ja kulttuurinen jatkumo ja ne tausta sitten tuolla Keski-Aasian ja pohjoisempien alueiden suunnalla. Ja tässä sitten vielä nämä nykyiset iranisten tai iranilaisten kansojen asuinalueet, eli edelleenkin aikamoinen tilkkutäkki, ja itse asiassa tämäkin on semmoinen, missä on aika rohkeita niputuksia tehty, esimerkiksi tuon kurdialueen voisin pirstoa useampaankin alueeseen ja niin edelleen, eli tämäkin on vielä aika yksinkertaistus. Eli siis tämä yksi aspekti siinä, miksi tämä on ollut niin merkittävä, on tämä ajallinen ulottuvuus ja tosiaan tämä maantieteellinen laajuus, mikä näillä valtioilla on, ja se, että se sydänalue on aina siellä ollut nykyisen Iranin alueella, ja siellä sitten se painopiste on vaihdellut sitten eteläisempien alueiden ja pohjoisempien alueiden välillä, eli käytännössä se nykyinen Etelä-Iran, Keski-Iran ja sitten se luoteisosa Teheran ja sieltä sitten Azerbaidžanin suuntaan. Siinä on tavallaan se akseli, millä se painopiste on tyypillisesti siirtynyt. No sitten se toinen iso juttu on se, että tämä Persian valtakunta rakentuu ja se rakennetaan alueelle, jossa on valtavasti vanhempia sivilisaatioita ja kulttuureja. Ja tämä on pikkasen taas yksinkertaistus, mutta kun ajatellaan eurooppalaisen sivilisaation historiaa, niin meillähän kreikkalaisten merkitys on ihan valtava, koska se korkeakulttuuriaines tulee suurelta osin se ensimmäinen startti sieltä Kreikan suunnalta, ja kreikkalaiset on niitä, jotka kerää ne vaikutteet sieltä Mesopotamiasta, Anatolian suunnalta, Vähän-Aasian suunnalta, Egyptistä ja suodattaa ne niin kuin tälle läntiselle kulttuuripiirille. Samalla tavalla voi sanoa, että tämä persialainen valtakunta, kun se syntyy 2500 vuotta sitten, niin nämä persialaisethan ei ole mikään korkeakulttuurikansa. Silloin kun medialaisia vastaan persialaiset nousee kapinaan, syrjäyttää heidät, nousee johtavaksi porukaksi, niin persialaisilla on hyvin vahva kytkös vielä sellaiseen paimentolaiskulttuuriin ja ei niin vahva semmoinen kytkös kaupunkikulttuureihin, ja siitä sitten siis nämä omaksuvat tietysti sitten vanhempien sivilisaatioiden kulttuuria, ja se korkeakulttuuri, mistä syntyy tämä persialainen korkeakulttuuri, niin sen perusta on niissä Lähi-idän vanhemmissa kulttuureissa. Ja sitten tämä toimii välittäjinä myöhemmille ajoille, nyt myöskin taas sitten Persia-ympäristöön. Toisaalta sitten pitkän historiansa aikana Persia kautta Iran myös säilyttää ja kehittää kulttuuriperintöä ja traditiota. Mainitsin siinä alussa tämän islamilaisen kultakauden, niin esimerkiksi kun siellä Lähi-idän suunnalla
näitä kreikkalaisia tekstejä, mitä siellä säilyy, niitä käännetään arabian kielelle, joka on islamilaisen alueen, niin uskonnollisen kielen ohella myöskin tieteenkieli, niin monet näistä kääntäjistä on nimenomaan persialaistaustaisia, ja se kreikankielinen kirjallisuus ja muut, mitkä saa sitten uuden muotonsa tuolla Lähi-idän suunnalla, joita säilytetään, käännetään ja niin edelleen, niin tämä on merkittävä rooli. Tämä on myöskin, jos ajatellaan sitä kulttuurista vaikutusta myöhemmälle, niin semmoinen antiikin maailma, vaikka nyt romahdus on aika dramaattisesti sanottu, kun sitä Rooman loppua nyt kestää 3-numeroinen määrä vuosia, eikä siellä semmoista katkosta tuu, niin kun me ruvetaan katsomaan, että miksi meillä on säilynyt latinalaista ja kreikkalaista kirjallisuutta, mitä meillä on säilynyt, mitä me saamme kiittää tai kirjoita siitä, että jotain on säilynyt, jotain ei, niin yksi sellainen vähän onnettomuudessa on ollut se, että tämä antiikin maailman kulttuuriperintö on jäänyt niin kuin 3 alueen haltuun. Siellä on se länsi- ja latinalainen maailma, jossa tietyt tekstit on säilyneet, tiettyjä on pidetty säilyttämisen arvoisena. Siellä on se bysanttilainen maailma, jossa Kreikan osaaminen ei missään vaiheessa niin kuin katoa taitona niin kauan kuin Itä-Rooman valtakunta on pystyssä. Siellä säilytetään ja jatketaan osittain kehittämään eteenkin päin sitä kreikkalaista antiikin kulttuuria. Ja sitten nämä islamilaiset alueet sieltä Lähi-idästä Pohjois-Afrikkaan, taas eri jutut, mitä tutkitaan ja muuta. Eli esimerkiksi Aristoteleen tekstit on monet sellaisia, mitkä nimenomaan niin kuin, niiden se merkitys kasvaa ja osittain säilyvätkin siellä Lähi-idän suunnalla. Toisaalta taas islamilaisessa maailmassa, kun Platonin valtio teoksena on ollut sellainen, että ei se ole ollut millään tavalla oikein olennainen, koska islam uskontona kertoo, miten se valtio pitää järjestää ja muuta. Ja tämmöinen filosofinen pohdinta ei ole erityisen edes mielenkiintoistakaan, koska sieltä Koranista ja perimätiedosta löytyy se ideaalinen malli. Mutta että eri alueilla koettiin nämä erilaiset asiat säilyttämisen arvoiseksi, eri asioita lähdettiin sitten viemään eteenpäin ja kehittämään. Ja tässä oli täällä persialaisella kautta iranilaisella sivilisaatiolla merkittävä rooli, kun se islamilainen kultakausi sitten 700-luvulta alkaa kehittymään. Ja tämä silkkiteiden risteyskohta, niin välittäjä tämän idän ja lännen välillä, eli kun ruvetaan katsomaan sitten sitä, että kun keskiajalla Eurooppaan tulee innovaatiota, uutta teknologiaa idän suunnalta, niin se yksi väylä on nämä eteläisemmät reitit Iranin kautta, esimerkiksi ristiretkeläisten mukana Eurooppaan leviää tuulimyllyjen valmistustaito, joka on iranilainen keksintö, niin sieltä eteläisen Iranin alueelta. Vastaavasti sitten sieltä Kiinan suunnaltahan tulee paperi, kompassi, ruuti. Toki siellä on sitten nämä Kiinan yhteyksissä on nämä pohjoisetkin reitit, eli Mustanmeren kautta, kun Mongolin valtakuntahan keskiajalla ulottuu sieltä Ukrainasta niin Koreaan ja tuolta Irakin laitamilta sitten itään olevalle alueelle, niin siellä on tietysti myös se pohjoinen reitti, mutta että tämä Iranin alue on siis niin kuin myöskin tämmöisen kulttuurivaikutteiden välittäjä. Kaikilta osinhan me emme edes tiedä sitten, että mikä sitä mitäkin reittiä pitkin niin on tullut. Mutta tässä tämä mesopotamialaisen kulttuurin osalta tosiaan, niin se iso juttu on siinä, että aivan siinä Iranin vieressä, nykyisen Iranin vieressä ja Akemenidien valtakuntahan hyvin nopeasti vallottaa sen Babylonian ja Mesopotamian, niin siellä on nämä varhaisimmat maatalousalueet ja ensimmäisten kaupunkivaltioiden alueet. Egyptihän tulee melkein käsikädessä sitten. Mutta että tämän osalta tämä välitys, Lähi-idän traditioita siis välitetään eteenpäin. Toisaalta mikä tuo sitten niin kuin Persiaa sitten merkittävään rooliin myöskin tämän Euroopan historian kehityksen kannalta on tämä, että Akemenidithan vallottaa laajoja alueita. Jos me tuota karttaa katsotaan, niin tuon kartan niin kuin, nyky-Turkin alueen, läntiset alueet, tämä on joonialaista aluetta. Eli persialaisethan hallitsee siis näitä
niin kuin kreikkalaisen kulttuurin sydänalueesta osaa. Ja tämähän on sitten se, mistä lähtee nämä niin sanotut persialaissodat käyntiin sitten kreikkalaisten kanssa, kun lännempänä sitten tähän tilanteeseen havahdutaan, ja sitten Persialla on pyrkimykset sitten levittäytyä myös sitten pitemmälle siitä. Mutta niin kuin tämä kreikkalainen kulttuuri kehittyy myöskin sen persialaisen valtakunnan sisällä. Ja tämähän on, niin kuin vaikuttaa sitten siihen, millaiseksi alkaa se toisaalta Persia kehittymään, koska kreikkalaisia pyörii siellä sun täällä, mutta myöskin sieltä idästä saadaan sitten niin kuin vaikutteita länteen. Tämä Persian valtakunta on kreikkalaisille verrattain tuttu, ja vaikka sitten siinä on tämä vihamielinenkin vastakkainasettelu, niin esimerkiksi tämä Kyros Suuri on jo hyvin pian oman aikansa jälkeen tämmöinen niin kuin ideaalisena hallitsijana esitetty myös vihollistensa joukossa. Siis kun kreikkalaiset kuvaa hyvää hallitsijaa ja hyvää kuningasta, niin se mikä siellä heillä tulee usein niin kuin ensimmäisenä mainitaan nimenomaan Kyros Suuri, joka on juutalaisten teksteissä taas ainoa niin kuin tämmöinen messiaaksi julistettu ei-juutalainen. Ja tämä Akemenidit hallitsee kreikkalaisia alueita, kreikkalaisista väestöstä suuri osa asuu Persiassa, ja 300-luvulle kun tullaan, niin tässä näkyy sitten tämä Aleksanterin suuren valloitus, ja Aleksanderillahan oli jo ihan sitten niin kuin missio tuoda tämä itä ja länsi yhteen. Hänhän avioitui itse bakterialaisen prinsessan kanssa, Roxanan kanssa, nykyisen Afganistanin alueelle sijoittuva Baktrian valtakunta, jossa puhuttiin baktrian kieltä, iranilaista kieltä, mutta ihan omansa Persian nähen. Ja Aleksanterin suuri pyrki tuomaan tämän yhdistämään idän ja lännen, ja hän määräsi näitä omiakin sotilaitaan sitten avioitumaan näiden vallotettujen maiden naisten kanssa sitten ja nämä niin kuin tuo itä ja länttä niin kuin yhteen. Tähän monesti sillä niin kuin ohitetaan sillä, että ei nämä vaikutukset kauhean dramaattisia ja suuria ollut, mutta laajat alueet oli tiivissä vuorovaikutuksessa pitkiä aikoja keskenänsä yhdessä, ja siellä oli myöskin sitten aina ajanlasku alun tietämille saakka siellä nykyisen Pakistanin ja Afganistanin suunnalla tämä kreikkalais-bakterialainenkin valtakunta. Kreikan kielellä oli niin kuin kokoaan paljon suurempi merkitys kansainvälisessä kaupassa ja muussa tuolla alueella. Mutta tämä toi myöskin sitten sen persialaisen sivilisaation vaikutuksen sitten sinne länteen, ja se Persia jäi sitten niin kuin kaihertamaan näitä roomalaisia, joista koko joukko sotapäälliköistä halusi seurata sitten Aleksanterin suuren jäljissä vallottajana sitten itää kohti. Mutta tämä makedonialaisten valtakunta 300-luvulla ennen ajanlaskun alkua, joka hajoaa nopeasti, mutta sinne sitten jää Pirstalen valtakunta, joka hetken aikaa vielä Iranin ja Afganistanin alueella laajoja alueita hallitsee, niin nämä yhteydet sitten säilyy. No, tässä on sitten näistä silkkitien reiteistä karkea niin kuin esitys. Tästä tosin puuttuu kylläkin pari näitä pienempää eteläisempää reittiä, jotka siis tuolta kartalta sieltä Heratin suunnalta, Marvin kaupungin suunnalta sinne etelään Persian suuntaan menee. Mutta tämä silkkitiet, kun avautuu siinä reilu 2000 vuotta sitten, niin tämä pysyy sitten lähes 2000 vuotta tärkeimpänä reittinä sitten tämän idän ja lännen välillä. Ja huomioarvossa tässä on nyt se, että tuota karttaa kun katsoo, niin tuossa nyt Samarkand ja Mervin kaupungit, nämähän ei ole nykyään enää Iranin vaikutuspiirissä, eikä kumpikaan mitenkään tuon niin kuin persialaisen kulttuurin sydänalueita ole, mutta nämä on pitkään, nämä on nimenomaan iranilaisia kautta persialaisia alueita. Toisaalta sitten se persialainen alue kielellisessä mielessä leviää tuon silkkitietä pitkin kohti Kiinaa myöskin,
islamilaisella aikakaudella, koska itse asiassa kun islam leviää tuonne Keski-Aasiaan, niin persialaisilla ja persiankielisillä on siinä hyvin vahva asema. Esimerkiksi niin kuin Tadžikistanin alue, tadžikin kielihän on persian murre, nämä 3 päämurretta on tadžiki, dari ja sitten tämä varsinainen Iranissa puhuttava persia, mitä joskus sanotaan farsiksi, joka on arabiankielinen nimitys alkualkaiselle kielelle, niin tämä Tadžikistanin tadžikikieli, niin se on nimenomaan suurelta osin sellaista persiaa, joka on tullut tämmöisen kielellisen persialaistumisen kautta sitten islamilaisella aikakaudella. Mutta nämä silkkitiet on keskeisessä roolissa sitten kauppatavaran keksintöjä muiden ohella siinä sitten, ja kun eurooppalaiset sitten löytöretkien myötä löytävät viimeisen meritiensä Intiaan, niin tämä alkaa sitten murentamaan sitä persialaisen alueen, iranilaisen alueen merkitystä sitten tässä kehityksessä. Mutta tämä välittäjän rooli on todella suuri. No sitten tuossa tosiaan 1500-luvulta alkaen tämä merireitit alkaa korvaa tämän silkkitien merkityksen. Silkkitie ei katoa siis reittinä, mutta se regressoituu tämmöiseksi niin kuin paikalliskaupan kannalta olennaiseksi. Eli tuon mantereen sisällä kyllä kauppaa käydään, mutta sitten se, että se yhdistäisi enää nämä mantereiset reitit niin kuin Kaukoitää ja sitten Mustanmeren Kaukoitää ja Välimeren piiriin. Tällainen kaupankäynti sitten vähitellen loppuja niin katoaa sitten, mutta paikallisesti ne reitit ei siis tosiaankaan katkea sitten. No kolmas sitten tämmöinen seikka, mitä tuossa jo osittain niin kuin jo pohjusteltiinkin, siinä on se, että kun me ruvetaan arvioimaan sitten sitä vaikutusta, niin meidän oma historiakäsitys on sillä niin kuin hyvin eurosentrinen. Ja sen Kreikan yhteydessä todetaan, että kyllähän ne kreikkalaiset sitten otti Egyptistä ja Lähi-idän suunnalta vaikutteita, ja se on niin kuin siinä. Mutta jos me ruvetaan miettimään niin kuin sitä antiikin aikaa, miten me se nyt halutaankaan rajata, mutta antiikin historiaa, niin jos me siitä häivytettäisiin jotenkin kummallisesti ajatusleikkinä tämä Persian kautta Iranin osuus, niin meillä ei ole sellaista maailmaa, mikä tänä päivänä on. Se Persian valtakunta jollakin inkarnaatiolla on läsnä koko sen antiikin ajan, ja oikeastaan kun lännessä Länsi-Rooma niin tuhoutuu, läntiset alueet pirstoutuu, Bysantista kehittyy ortodoksinen valtio ja tulee se tietyllä tavalla jonkinmoinen hiipuva katkos siihen antiikkiin, niin idässähän se on arabivalloitus ja islam 600-luvulla, joka sitten niin kuin katkaisee siellä sen. Ja tämä kreikkalais-roomalainen kulttuurin historia olisi aivan erilainen ilman tätä Persian vaikutusta. Ja toisaalta sitten kun me ruvetaan katsoa semmoisia syviä kulttuurin vaikutuksia, niin mihin menemme sitten oikeastaan seuraavaksi, niin on täysin mahdoton kuvitella mitään tämmöistä niin kuin nykymuotoista kristinuskoa tai islamia ilman iranilaista, ilman persialaista vaikutusta. Ja nämähän on sitten, kun me ruvetaan katsoa sitä läntistä Euraasiaa, on se sitten keskiajan Eurooppa ja siirtää eteenpäin islamilaisten alueet, niin nämähän uskonnot on ratkaisevalla tavalla vaikuttanut siihen, minkälaista se on ollut. Läntisen kulttuurihistoriasta niin kuin koko se kivijalkahan on oikeastaan antiikin kulttuurissa ja kristinuskossa, ja kristinusko on antiikin kulttuurien tuotos. Islamilaisilla alueilla ihan sama homma, antiikin kulttuurit vähän eri painotuksella, sillä latinalaisella kulttuurilla ei juurikaan merkitystä, mutta kreikkalainen sivilisaatio, Persia siinä sitten mukana, ja sitten tämä islam, johon myöskin tämä zarathustralaisuus ja persialainen kulttuuri vaikutti voimakkaasti. Palaamme siis taas tänne Yazdiin, jossa palaa sitten tämmöinen zarathustralainen
zarathustralaisten pyhä tuli, Adas Bahram, voiton liekki tai voiton tuli tai miksi sitä halutaankaan sanoa. Kuvasin tämän 2016 kesällä, kun olin reissussa. Tuossa palaa tuli, joka on sytytetty 400-luvulla ajanlaskun alun jälkeen. Se on Intian ulkopuolella ainoa näistä zarathustralaisten korkeimman luokan temppeleistä, jossa sitten kaikissa palaa tällainen ikuinen tuli. Tämä zarathustralaisuus tosiaan, sen historia menee sinne arjalaisten kautta iranilaisten kansojen varhaishistoriaan. Ne vanhimmat tekstit, niin niiden kieli on avestaa ja arvioitu olevan semmoiset 3000 vuotta tai vajaat tai joidenkin arvioiden mukaan vähän ylikin 3000 vuotta vanhaa, mutta ne on ollut vuosisatojen ajan suullista traditiota. Eli nämä Avestan tekstit on tosiaan niin kuin uskonnollisia tekstejä, mutta sielläkin on tämä, voi tietyllä tavalla vertauksen tehdä tuonne lännemmäksi, että Homeroksen tekstit ovat myöskin niin kuin kielellisesti ja alun alkaen suullista traditiota ja sitten kirjoitettu myöhemmässä vaiheessa ylös. Mutta tämä zarathustralaisuuden vaikutukset oli hyvin voimakkaita, koska se oli ensimmäinen, mutta nyt pitää muistaa, että meillä on pikkasen uupelo niistä varhaisista kirjallisista lähteistä sellaiseltakin ajalta, jolla me tiedämme, että niitä on ollut, mutta zarathustralaisuus vaikuttaa olleen ensimmäinen tämmöinen pelastususkonto, jossa luvataan sen niin kuin tämmöinen paratiisipaikka, ja zarathustralaisuus on jo muutaman pykälän lähempänä niin kuin aitoa monoteismia kuin nämä muut oman aikakautensa uskonnot. Ja tämä zarathustralaisuus, niin sekään ei tietysti missään tyhjiössä ole syntynyt, mutta tämä zarathustralaisuudesta tai zarathustralaisuuden kautta kenties Keski-Aasian tai Lähi-idän vanhemmista traditioista, niin kuin kristinuskon ja islamin suuntaan välittyy koko joukko ihan tällaisia niin kuin sinne ytimeen kuuluvia juttuja. Paratiisi myöskin jäi näköjään puuttumaan tuosta. Paratiisi on hyvin lähellä meilläkin sanana, muinaispersian sana paradaisa, joka tarkoittaa tämmöistä aidattua puutarhaa. Kun niin kun menee jonnekin näihin islamilaisen maailman maihin ja siellä on tällaisia puutarha-alueita, niin niiden malli, niin kuin arkkitehtuurinen malli ja muut tulee sieltä persialaisesta kulttuurista, jotka taas on sitten, niin kuin jolla on tämmöinen uskonnollinen konnotaatio ja viittaus siihen paratiisiin. Tämä helvetti ja maailmanloppu, tämmöinen ajatus siitä paratiisista ja sitten viimeisestä tuomiosta ja helvettiin joutumisesta, nämä tulee sieltä suuntaan. Juutalaisuudessahan ei ole alun alkaen mitään tämmöistä paratiisia tai muutakaan vastaavaa. Juutalaisuus kehittyi siellä Persian valtakunnassa paljon siihen suuntaan nimenomaan, jollaisena sitten se alkaa myöhempinä aikoina vaikuttamaan. Tämä juutalaisuudenkin historiahan on semmoinen pitkä siirtymä tällaisesta niin kuin polyteistisesta järjestelmästä yhden ylijumalan järjestelmään sitten niin kuin monoteismi. Saatana myöskin tulee mitä ilmeisemmin näiden läntisempien uskontojen kuvastoihin nimenomaan zarathustralaisuudesta, mutta zarathustralaisuus ei varsinaisesti ole semmoista saatanatyyppistä tälle Jumalalle alisteista hahmoa, vaan siellä on tämä niin kuin on hyvä Jumala, Ahura Mazda, ja sitten Ahriman, joka on, niin kuin, se on dualistinen tämä järjestelmä, valo ja pimeys, hyvä ja paha, järjestys ja kaos. Eli zarathustralaisessa maailmassa hyvä ja paha kamppailee, ja se ihmisen vapaa tahto on olennaisessa roolissa, että hän valitsee sen niin kuin hyvän puolen, ja ihmisen hyvät teot, sanat ja ajatukset on se, mitkä niin kuin punnitaan siinä, että pääset sitten loppujen lopuksi sinne paratiisiin. Enkelit myöskin on todennäköisesti zarathustralaisten perua, mitkä sitten sekä islamilaisessa traditiossa että kristittyillä on merkittävässä roolissa, mutta islamilaisessa traditiossahan enkelien rooli on paljon suurempi kuin mitä sitten
meillä täällä niin kuin lännessä. Mutta jos me ruvetaan miettimään sitä, että meillä syntyisi tämmöisiä niin kuin seemiläisiä profeettauskontojahan on Lähi-idässä niin kuin paljon, ja itse asiassa Zarathustra itsessään oli ilmeisesti, tai kenties oli, tai ainakin kerrotaan, että oli tämmöinen profeettahahmo. Näitä profeettauskontoja Lähi-itä oli täynnänsä, ja hyvin lähelle nykyaikaa saakkakinhan siellä on noussut niin kuin Bahai-usko kaikkein tuoreempana tuli enää 1800-luvulla, mutta niin kuin hyvin hankalaa olisi kuvitella tämmöistä niin kuin profeettauskontoa, joka niin kuin ilman näitä zarathustralaisia vaikutuksia olisi tuottanut mitään sellaista niin kuin kristinuskon tai islamin kaltaista. Siis niitä uskontoja nousi siellä kuin sieniä sateella niin kuin myöhäisantiikin aikaan, sitä ennen ja sen jälkeenkin ja keskiajallakin koko joukko, että niin kuin maailma olisi todennäköisesti hyvin erilainen siltä osin. Mutta tosiaan, siis tämä zarathustralaisuus ja toinen sitten, mitä kautta sitten länteen tulee vaikutteita, vaikkakin siellä on vähän hankalampi niitä erottaa, on tämä antiikin maailmassa, roomalaisessa valtakunnassa levisi mitralaisuus, ja Mitran palvonta Roomassa oli tämmöinen iranilaisia vaikutteita sisältänyt aurinkonjumalakultti, joka sitten vaikutti niin kuin myöskin tähän kristinuskon kehityksen osalta. Se mitralaiset kokoontui keskenään esimerkiksi syömään tämmöistä pyhää ateriaa ja tämän tyyppisiä samankaltaisuuksia, mitä kristinuskossakin myöskin sitten löytyy. Mutta sitten sen ohella, että siellä sitten oli tämmöistä niin kuin henkistä perintöä ja sitten tätä niin kuin välittäviä hommia, niin tämä persialainen kautta iranilainen kulttuuri vaikutti todella paljon sellaiseksi, minkälaiseksi ensin antiikin aikaan lähempänä siinä Iranin sydänalueita, mutta sitten islamilaisen valloituksen myötä Marokosta Espanjan alueelle, sieltä Keski-Aasiaan ja Intian nieminmaalle oli monet tällaiset teknologiset innovaatiot, mitä siellä sitten levisi. Ja yksi näistä joidenkin mielestä niin kuin alueen niin kuin merkittävin jopa yksittäinen tekninen keksintö, joka muuten on Unescon maailmanperintö tämmöiseksi, onko se nyt aineettoman kulttuuriperinnön kohde, nyt en muista mikä se termi tällä Unescolla on nämä karisit, eli kanaatit, nämä kastelujärjestelmät, jotka täysin muutti tämän elämän näillä aavikkoalueilla, jotka oli myöskin tämän Jästin kaupungissa se, mikä mahdollisti sen suuren kaupungin syntymisen alueelle, missä ihan välittömässä läheisyydessä ei runsaasti vettä ollut, ja lähimmät hyvät vesipaikat oli pitkän matkan päässä. Nämä kanaatijärjestelmät, näitä siis, niin kun, nämä levisi tämän iranilaisen kulttuurin piirissä, vaikutti osaltaan sitten siinä ympäristössä muutenkin, ja islamilaisen maailman aikana levisivät sitten hyvin noin laajalle. Näiden yksinkertaisesti idea oli se, että sen rakennettiin tämmöinen hyvin loiva maanalainen kanava veden äärelle. Se veden ääri jossain tapauksessa oli tällaisia patovirityksiä, joihin otettiin vettä silloin, kun sitä oli saatavilla talven jälkeen sulamisvesi ja sadekaudella, mitä tuli joskus sellaisessa paikassa, missä vuorilta tuli sulamisvesiä ja sitä vettä oli saatavilla aina, tai sitten tähän pohjavesiakviferiin. Ja ne on aika uskomattomia, kun puhutaan pisimmillään sellaista käytävistä, mitkä lähestyy 100 kilometriä. Jos sä teet liian jyrkän, niin siitähän ei tule yhtään mitään. Jos on liian loiva, niin vesi ei virtaa. Näitä kanaatteja on tänäkin päivänä ennen kaikkea Iranin ja Irakin alueella käytössä. Ja näiden avulla niin pystyttiin tuomaan sitä elämää sellaisiin olosuhteisiin, mitä missä se olisi muuten ollut tämmöinen niin maatalous ja niin suuremmat väkimäärät ja muut aivan mahdottomia. Pystyttiin tekemään keinotekoisia keitaita. Itse asiassa Jäsnin alueella siinä lähettyvillä on tämmöisiä luonnonkeitaita. Muistaakseni, nyt on sen verran aikaa, kun mä siellä kävin itse Jästissä, niin en muista, että sielläkin oli
oli niin kuin pieni keidas siinä, missä se kaupunki alun alkaa oli, mutta se käytännössä niin kuin pystyttiin rakentamaan niin kuin keinotekoinen keidas sinne. Tämä Yazdin suuri kanaat on myöskin vähän sillä niin kuin pelottava esimerkki myös siitä, että mikä saattaa laajoja alueita Lähi-idässä myöskin odottaa, on se, että tämä kanaat on rakennettu viimeistään 400- tai 500-luvulla ajanlaskun alun jälkeen. Todennäköisesti se on vähintään vuosisatoja vanhempi, ja se voi olla niin kuin Akemenidien varhaiselta ajalta. Se voi olla lähes 2500 vuotta vanha. Ja nämä kanaattien vedenkäyttö on ollut äärimmäisen tärkeää, sitä on säädelty, ja esimerkiksi siellä niin kuin Yazdissä oli nähtävillä tämmöisiä vanhoja avioliittosopimuksia, mihin kuului niin kuin oikeus tiettyyn määrään vettä, sitä kellolla mitattiin paljonko sitä vettä sieltä otettiin ja muuta vastaavaa, ja sieltä on niin kuin pitkät aikasarjat tiedossa, että sitä vettä on ollut niin kuin saatavilla, ja tämä Yazdin suuri kanaat kuivahti ensimmäisen kerran pahasti 80-luvulle tultaessa. Nyt olisiko 81 nyt heitä rohkeasti ulkomuistista. Sitten se alkoi frekvenssi tihenemään ja vuosikausin siellä ei ole virrannut ollenkaan vettä. Pohjaveden liiallinen käyttö ja muuttuvat sääolosuhteet on siinä ollut se, että Yazdin alue, jossa sataa luonnostaankin äärimmäisen vähän, 49 milliä vuodessa keskimääräinen sadanta, täysin riippuvainen niin siitä, että vuorilta saadaan sitä vettä, että ne akviferit uusiutuu, kun sulamisvesiä tulee, ja sitten lunta sataa talvella riittävästi, että vedenvirta riittää. Kanaat, joka vähintään 2000 vuotta on ollut niin luotettava, että siihen on pystynyt kaupunkiasutusta ja pysyvää maataloutta syntymään, niin on kuivahtanut. Ja 2000-luvulla Yazdi onkin pitänyt sitten rakentaa lähes 200 kilometriä pitkä vesiputki sitten Esfahanin suunnalta tuomaan juomavettä kasvavalle kaupungille. Mutta tälle se sitten näytti tämä näyttää tämmöinen keinotekoinen keidas, mikä pystytään tekemään sitten tällaisena. Tämä teknologia siis mullisti ihan sen elämän niin kuin laajoilla alueilla Lähi-idästä Keski-Aasiaan, ja kun se mahdollisti tosiaan sen, että kun sitä vettä pystyttiin kuljettamaan pitkiä matkoja, siis se kanaattien loistava etuhan on se, että kun se menee siellä maan alla, niin se pysyy kylmänä ja viileänä, ei tule sitä valtavaa hävikkiä, mikä niin kuin esimerkiksi nämä egyptiläiset ja mesopotamialaiset pintakastkanava, niin kastelukanavajärjestelmät, niin niissähän siis se haihduntahan on ihan valtavaa sellaisissa. Mutta näillä kanaateilla pystyttiin kuljettamaan sitä vettä niin kuin minimaalisilla menetyksillä muihin vaihtoehtoihin nähen sitten. Ja tuossa on Yazdin tätä vanhan kaupungin arkkitehtuuria, mutta siis tämä iranilainen niin kuin aavikko, persialainen aavikkokaupunkikulttuuri, ne innovaatiot kun leviää, niin muuttaa elämää laajoilla alueilla. Tuossa näkyy tuommoinen torni, missä on tuommoiset pystyaukot, Badgir persiaksi, tuulenpyydystäjä. Noin liittyy myöskin siihen, mitä siinä oli. Ne on sellaisia, että noin rakennettiin vallitsevien tuulten mukaan, jolloin tuuli puhaltaa tiettyyn vuoden aikaan tietystä suunnasta. Siellä menee hormit alaspäin, ne menee sinne tiloihin, missä ihmiset asuu ja muuta. Siellä on ritilät tai aukot sinne kanaatteihin. Se kiertää se ilma sitten ylös niin kuin sen tuulen mukana tavallaan toiselle puolelle, jossa on samanlaiset aukot, lämmin ilma nousee ylös ja se imaisee sieltä kanaateista viileätä ilmaa. Ja mä oon itse niin Yazdissä, kun tämä kuva on otettu, niin tuossa keskipihalla mittari näytti yli 50 astetta, varjossa oli 43 tai 44 astetta, ja tuommoinen samanlainen piha, missä oli jostain syystä asfalttia lyöty, niin se asfaltti oli semmoista sulanut semmoiseksi mönjäksi, että tarttu kengän pohjiin, niin sitten kun sä menet kävelemään tuonne, missä se kanaat on siellä alla, ja tuo tuulenpyydystä ja nappaa sieltä sillä ilmavirralla sen viileän ilman, niin tuossa näkyy nuo 3 hassua tuommoista niin kakkua, niin siinä on päällä niin ikkuna-aukot, jotka tuo sinne käytävään valoa, niin tuolla oli semmoinen niin viileä, että se tuntui kun tuut tuolta pihalta niin kylmälle, että siellä oli ehkä joku 25
25 astetta tai jotain sellaista. Siis tämähän on niin kuin teknologia, mikä muutti ihan se aavikkoelämän joksikin muuksi kuin mitä se oli koskaan mennyt. Ja tämä oli yksi syy siihen, miksi Marco Polo, on uskottu, että yksi syy siihen, miksi Marco Polo sanoi Jääskistä, että se on jalokaupunki ja teki hänen vaikutuksen. Mutta tämä muutti niin kuin elinolosuhteita, tämä teknologia, ja se ulottui sitten Keski-Aasiasta tosiaan niin kuin laajoille alueille Lähi-Itään, ja mahdollisti sitten tosiaan tämmöisen kauppakaupungin syntymisen paikkaan, missä ei ole mitään edellytyksiä maataloudella muuten pitää merkittävän kokoista kaupunkia. No tuossa on sitten tästä tämän Kanak tai Karis-teknologian niin kuin leviämisestä, että miten se on niin kuin mennyt. Tämähän on ollut, että ainahan ei ole ollut mitään todellakaan persialaisia, jotka sitä on sitten levittäneet. Niin kuin roomalaisethan omassa maailmassaan kehittivät sitä vesiteknologiaa eteenpäin, ottivat vaikutteita sieltä. Roomalaisethan oli persialaisiin nähden parempia patoja ja siltojen rakentajia, kun sassanidit sai roomalaisia legionalaisia vangiksi noin suuren määrän, oliko se 200-luvulla, niin näähän pistettiin sillä ja padonrakennushommia. Tänäkin päivänä Iranista löytyy semmoinen kuin Band-e Kaisar, keisarin silta tai pato, joka on tämmöinen roomalaisen rakennelman jäännös ja roomalaisen patomyllyjärjestelmän jäänteitä, eli nämä innovaatiothan kulki niin kuin molempiin suuntiin ja toisilta lainattiin ja niin edelleen, mutta sitten tämä kanavajärjestelmät, ne leviää ennen kaikkea islamilaisen vallan myötä sitten niin kuin lähiajan ulkopuolelle, sieltä sitten laajoilla alueilla aina sitten sinne Espanjan suuntaan, Espanjaan, ja espanjalaiset vie tämän saman homma sitten uuteen maailmaan. Idässä taas silkkitie vie sitten tämän osaamisen sinne idemmän suuntaan, Intia ja Kiina sitten merkittävimpänä. Ja samalla kulkee sitten muutakin tätä arkkitehtuurisia vaikutteita. Jos niin rupeaa katsomaan esimerkiksi Espanjan siellä säilynyt tätä islamilaista arkkitehtuuria, niin siellähän on hyvin vahvasti toisaalta se arabialais-islamilainen vaikutus, mutta myöskin se persialainen vaikutus. No, kun kristinusko sitten siitä on mahdoton, täytyy sanoa, että se kristinusko on mahdoton niin kuin miettiäkään ilman sitä persialaista kautta zarathustralaista vaikutusta, niin tämä sama homma pätee tähän islamilaiseen maailmaan ja tietyssä mielessä jopa enemmänkin kuin läntisessä maailmassa. Nimittäin kun arabit tekee 600-luvulta 700-luvun toiselle vuosikymmenelle nämä kaikkein laajimmat valloitukset ja siinä vähän myöhemmin sitten tämä ensimmäinen kalifaatti saavuttaa tämän laajimman laajuutensa, niin arabit, joilla ei ole mitään kokemusta tämmöisen imperiumin hallinnasta, niin tämä homma täytyy jollakin tavalla hanskata. Arabithan ensimmäistä kertaa vasta yhdistyy profeetta Muhammedin yhdistämänä ensimmäistä kertaa edes yhdeksi poliittiseksi entiteetiksi. Niin tämä hallintojärjestelmä, mikä sinne rakennetaan, niin se perustuu nimenomaan persialaiseen. Siinä alkuvaiheessa on tämmöinen tietty niin kuin jännite. Tämä ensimmäinen kalifaatin pääkaupunki Arabian niemimaan ulkopuolella on Damaskos, joka on tämän hellenistisen kulttuurin alueella. Siellä taas niin kun säilytetään käytännössä bysanttilainen kautta kreikkalainen hallinto, taas idässä sitten persialainen, mutta kun Bagdad perustetaan ja siitä tulee sitten niin kun kulttuurinen ja hallinnollinen pääkaupunki, niin sen jälkeen tämä islamilaisen kalifaatin hallinto nojaa hyvin pitkälle ja ensimmäisten sukupolvien aikaan ihan konkreettisesti nimenomaan persialaiseen virkakoneistoon. Tyyppeihin, jotka kääntyy islamiuskoon alkuvaiheessa sitten ovat niin aika lailla niin kuin alisteisessakin asemassa suhteessa näihin arabeihin. Islamhan siis, vaikka siitä tulee niin kuin universalistinen uskonto, niin tämä ensimmäisessä vaiheessahan islam on arabien uskonto.
Ja nämä varhaiset muslimit ei ole kauhean innokkaita hyväksymään käännynnäisiä, vaan se halutaan pitää niin kuin omana juttunaan. Alkuvaiheessa, jos muslimiksi käännyt, niin sun pitää hankkia tämmöinen arabisuojelija ja sä liityt niin kuin johonkin näistä arabien heimoista, joista toiset on merkittävämpiä ja toiset vähemmän merkittäviä. Tämähän aiheuttaa sitten tietysti islamilaisen maailman sisällä kitkaa, kun arabit on tämmöisen valtavan valtakunnan niin kuin vähemmistönä, ja kun sitten eri syistä porukkaa kääntyy sitten islamiuskoon tietystä vastahakoisuudesta huolimatta, niin nämä alkaa sitten vaatimaan niitä oikeuksia, ja nämä ensimmäiset islamilaisen maailman sisäiset väännöt niin kuin kytkeytyy osaltaan siihen, että nämä ei-arabimuslimit niin kuin saavat ja hankkivat ja vaativat sen tasa-arvoisen aseman sitten, ja se sitten syntyy tämä niin kuin Bagdadin ympärille tämä islamilainen kulttuuri, suurvalta, jota hallitaan persialaisella hallintokoneistolla, joka sitten itse asiassa niin kuin säilyy sitten myöhemmillekin valtioille, vaikka tämä kalifaatti hajoakin sitten aika nopeasti, niin nämä seuraajavaltiot niin ne jatkaa nimenomaan sillä tiellä sitten siinä. Bagdad on niin kuin hyvin persialainen kaupunki siinäkin mielessä, että koko nimikin tarkoittaa niin kuin Jumalan antamaa tai Jumalan lahjaa persiaksi ihan suoraan. Siitä tulee se islamilaisen tiedon tyyssiä, kun sinne perustetaan tämä viisauden talo, mitä jotkut pitää niin kuin tämmöisenä ensimmäisenä ikään kuin yliopistomaisena hommana. Mutta tämä islamilaisessa maailmassa tosiaan hallintojärjestelmä tulee sieltä Persian suunnalta. Eihän tähänkin löytyy analogia sitten lännestä. Siis vaikka läntinen Rooma romahtaa, niin kyllähän se Rooman lakihan esimerkiksi säilyy niillä alueilla, missä latinan kielestä tulee, tai latinan kieli pysyy sivistyksen ja tieteen kielenä, niin roomalainen lainsäädäntöhän siellä taustalla on. Ja kun sitä keskiajankin maailmaa kehitetään, niin kyllähän se on sellainen niin kuin roomalais-germaaninen, mikä siellä alkaa muotoutua. Ja Bysantti nyt on suoraan jo sitten Itä-Rooman jatkaja. No arkkitehtuurista tuli todettuakin tuosta, niin en siitä sen enempää, kun otetaan vain yhden esimerkin kautta siinä. Tässä on Taj Mahal, joka on monet pitää yhtenä maailman hienoimmista arkkitehtuurikohteista. Monet pitää sitä islamilaisen maailman yhtenä hienoimmista kohteista. Ja tämä on oikeastaan niin kuin hyvä esimerkki siitä, että miten nämä vaikutteet oikein kiertävät. Mogulit tai suurmogulit, mogulidynastia, miksi me halutaankaan sanoa, niin nämähän hallitsi suurta osaa Intiasta vuosisatojen ajan. Nämä mogulit, sananahan se viittaa itse asiassa niin kuin mongoleihin, ja nämä on turkkilais-mongolialaisia Iranin suunnalta tulevia vallottajia, jotka on siinä määrin persialaistuneet, että heidän hovin ja hallinnon kieli on persia niin 1700-luvun alkuun saakka. Tässä näkyy niin kuin perinteistä islamilaista arkkitehtuuria etelä-aasialaisilla vaikutteilla, vähän noilla pyöreimmillä kupoleilla, mutta sitten myöskin ihan suoraan Sassanidien persialaisen arkkitehtuurin kuvioita. Nämä syvennykset, avoimet syvennykset, eli Ivan, nämä on nimenomaan Sassanidien arkkitehtuurin piirre. Jos tuon olisi 1000 vuotta aikaisemmin elänyt persialainen nähnyt, niin se olisi kyllä ihmeessä ollut, että mikäs kummallinen sekametelisoppa Sassanidien hallintorakennus tai jotain kummallista tässä nyt sitten niin kuin on. Eli kun Intiaan nämä mogulit saapuvat, niin he on persialaistuneita turkkilais-mongoleja, jotka tuo mukanaan persian kielen, joka siis pysyy mogulien hallinto- ja hovikielenä 1700-luvulle saakka, vähitellen alkaa syrjäytymään siinä, mutta runouden, musiikin kielenä Intian alueella Persia sinnittelee 1800-luvulle saakka, kunnes brittihallinto 1830-luvulla toteaa, että nyt loppuu tämä homma, Englanti tilalle ja sitten paikalliskielistä sopivammat. Ja niin kun, tämä persialainen vaikutus näkyy myöskin sitä kautta tämmöinen täysin
epäolennainen anekdoottihan on se, että kun me syödään intialaista ruokaa, niin iso osa siitä sanastosta on itse asiassa nimenomaan persialaista sanastoa. Naan on persia ja tarkoittaa leipää esimerkiksi, panir tai on ihan niin persia ja tarkoittaa juustoa ja kofta tai köfte niin on tämmöinen pyörykkä persiaksi ja niin edelleen. Se on tämä mogulikeittiö, vähän niin kuin Ranskassa tämä hovikeittiö tai Venäjällä on niitä, mitkä vaikuttaa siihen, minkälaiseksi se niin kuin, ruokakulttuuri muotoutuu, niin Intian niemimaalla taas tämä mogulien vaikutus on suuri, ja kun meille tulee tämä intialainen keittiö, niin siellä se sanastossakin on paljon Persiaa sitten mukana, joka me kuitenkin mielletään, että ne on nimenomaan niitä intialaisia juttuja. Mutta siis persia pysyy kielenä käytössä, niin siellä 1800-luvulle saakka sitten, ja hiljakseen sitten 1800-luvun lopulle, 1900-luvun alkupuolella katoaa sitten semmoinen Persian laajempi osaaminen. Mutta tosiaan sitten tämä islaminen kultakausi, mihin viittasin, niin tässä on yksi tapa ajoittaa se. Ja Roomasta, kun minä olen luennoinut, niin sanon aina, että niin kuin aina ne dramaattiset jutut on vähän semmoisia kyseenalaisia, mutta nyt mä laitoin tähän 2 dramaattista vuotta. 786 Bagdadiin perustetaan tämä Viisauden talo, ja jonne kootaan oppineita ja käännetään valtavasti niin ei pelkästään kreikankielistä kirjallisuutta, mutta esimerkiksi sanskritinkielisiä tekstejä Intiasta ja kaikkea mitä vaan löydetään ja kehitetään edelleen. 1258 mongolit tuhoaa Bagdadiin, hävittää paikan, surmaa valtavan määrän väestöä. Tämä mongolivalloitus niin iskee islamilaisen kulttuurin sydänalueelle, ja vaikka se 1300-luku ei nyt vielä kaikilta osin niin kuin ihan kurja ole, niin tämä mongolivalloitus on yksi niistä seikoista, jotka vaikuttaa suuresti siihen, että tämä islamilainen kulttuuri alkaa jäämään myöhemmin niin kuin lännestä jälkeen. Ne mitkä nousee sitten tämän mongolivalloituksen jälkeen, nämä uudet valtiat islamilaisessa maailmassa, niin ne ei ole niin korkeakulttuurimyönteisiä, ne ei ole niin tiedemyönteisiä, sivistysmyönteisiä, ottomaanien Turkki, Egyptissä mamelukit, joka on oma lukunsa. Iraninkin suunnalla nämä safavidit on monella mittarilla niin kuin uskonnollisia fanaatikkoja, ja vaikka siellä se persialaisen kulttuurin niin kuin renesanssi nähdäänkin, niin se on nimenomaan sitä vanhan toisintaa ja vanhan uudelleen tulkintaa. Mutta islamilainen kultakausi, sen aikana tämä persialainen vaikutus on ihan valtava. Suuri osa niin näistä tieteenharjoittajista on nimenomaan persialaisia. Mutta miksi me mielletään se niin kuin arabialaisiksi? Että arabian kieli yhdistää tätä aluetta. Se on uskonnon kieli, se on suurelta osin hallinnon kieli tuolla alueella, ja se on ihan täysin tieteen kieli. Millään kristityt ja juutalaiset, turkkilaistaustaiset, berberit, iranilaiset, arabit, kaikki kirjoittaa arabiaksi, jos kyse on tieteellisistä teksteistä. Ja tästä sitten syntyi se ajatus, että se islamilainen kulttuuri on nimenomaan arabialaista, mutta monet näistä keskein ja merkittävimmistä tieteenharjoittajista islamilaisessa maailmassa on tosiaan ihan muuta kuin arabeja. Samanlainen sellainen pöljyys, jos me ajatellaan, että Länsi-Euroopassa kaikki, jotka kirjoittaa latinaksi, niin on roomalaisia tai latinalaisia. No eihän se näin ole. Sieltä Turusta Roomaan ja Brittein saarilta itäisen Keski-Eurooppaan latinahan se oli se kieli. Eikä se tarkoittanut sitä, että ne kirjoittajat olisivat olleet latinalaisia. Ja tämä islamilainen kultakausi, jossa muihin alueisiin nähen verrattain laajoja alueita rauhassa, verrattain vähän tuhoisia sotia, kielen ja kaupankäynnin ja uskonnon yhdistämä alue, niin tämä on äärimmäisen dynaaminen kulttuurinvaihe islamilaisessa maailmassa. Ja tässä ytimessä tosiaan on sitten tämä persialainen sivilisaatio. Oikeastaan voisi sanoa, että siinä on se ydin on nykyisen Iranin, Irakin ja Syyrian alueella, mutta myöskin tuolla syvemmällä Keski-Aasian suunnalla. Semmoinen vähän niin kuin surullinen esimerkki siitä, että miten tämä
niin kuin menee nämä kuviot, on se, että niin kuin Balkh, Pohjois-Afganistanissa paikka, jonka lähellä ja jossa suomalaisiakin rauhanturvaajia siellä oli, niin se on tällaisen sen alueen niin kuin yksi näistä tieteellisistä keskuksista ollut aikana. Mutta se alue kärsi esimerkiksi mongolivalloituksesta todella pahasti 1200-luvulla, ja oikeastaan se ei siitä enää niin kuin kunnolla nouse enää koskaan sitten. Tämä mongolivalloituksen tuhohan on ihan valtava, että Iranin väkiluku ylittää mongolivalloitusta edeltäneen tason joskus vuoden 1900 tienoilla ilmeisestikin. No toisaalta sitten kun me katsotaan tämä Persian roolia sitten tässä näin historiassa ja otetaan näkökulma sitten, vaihdetaan tänne meikäläisiin niin kuin kunnolla, niin iso juttu on se, että kun me katsotaan pitkää ajanjaksoa, semmoista noin 1000 vuotta, niin persialaiset on ollut niin kuin se toinen, johon täältä lännestä katsoen on itsensä verrattu, vähän eksoottinen, vähän pelottava, ehdottomasti erilainen. Ja tänä päivänä se on ihan sama homma, kun tämä Iranin islamilainen tasavalta on lähtenyt haastamaan tosiasiallisesti läntisten valtojen intressejä. Mutta jos me katsotaan sitä, niin taas tämmöinen, mikä niin kuin hyvin tämmöinen formatiivinen ajanjakso läntisessä kulttuurissa, tämä antiikin aika, niin siellä on koko ajan ollut tämä persialainen valtakunta, lukuun ottamatta pientä katkosta, kun makedonialaiset hallitsee siinä sitten näitä alueita ja sitten parthialaiset tulee ja pistää itsellensä valtakunnan pystyyn ja vallottaa sen Iranin sydänalueen sieltä sitten itsellensä. Ja niin kuin tämä tällainen niin kuin lännen haastaja ja joku muu kuin se länsi itse, tämähän ainahan sitä projisoidaan sinne toiseen suuntaan. Mutta Iranin islamilainen tasavaltahan monella tavalla niin kuin noussut sen kaltaisen asemaan, että se on nimenomaan läntisten intressejä haastaja. 7-9 vuoden Iran toki on vielä kehitysmaa eikä millään tavalla kauhean merkittävä valtio, mutta tätä päivää kun ruvetaan katsomaan, niin sehän on niin kuin maailmanpolitiikassa alueellisesti hyvin merkittävä toimija, on hyvin kirjaimellisestikin niin haastaja läntisille intresseille, ja ei nyt ole noussut sinne mihinkään menneeseen loistoon, mutta tämän päivän maailmassa Iran reilu 80 miljoonaa asukasta, maailman suurten talouksien joukossa, just tuossa katsoin, niin IMFn arvion mukaan maailman 11 suurin talous, ja jos kasvulukemat jatkuu ennallaan, niin ohittaa Italia ja Venäjä joskus tämän vuosikymmenen aikana, ja niin edelleen. Taas sieltä se niin kuin löytyy. Mutta tuossa välissä tosiaan, kun arabit vallottaa tämän Sassanidien Persian 651, päättyy rimpuilu, hyvin nopea vallotus, pääosin ohi noin 10 vuodessa, niin Persiahan jää sitten sinne niin kuin taakse. Se ei ole enää niin kuin tämmöisessä niin kuin poliittisessa mielessä kauhean olennainen valtakunta täältä lännestä katsoen, vaan silloin se on siellä taustalla välittäjänä ja niin edelleen. No, summa summarum, tässä siis oikeastaan se, mitä tuossa jo nämä tuli jo todettua, siis 2500 vuotta niin kuin sivilisaatiohistoriaa, iso osa johtava sitä monella tavalla eri aikoina niin kuin välittäjä ja osa sitten tätä lännen kehitystä ja historiaa. Mutta sitten vilkaistaan vielä vähän. Kielestä silloin alussa tuli niin kuin puhuttuakin. Tuossa on se alue, missä tänä päivänä niin kuin puhutaan persian kieltä laveasti ymmärrettynä. Kielen ja murteen ero nyt on aina vähän suhteellinen juttu, mutta kyllä se tatsiki, dari ja Iranin persia, niitä samoja kieliä on. Tämä on, persia puhuu äidinkielenä 110-120 miljoonaa ihmistä ja muutamalle 10 miljoonalle se on sitten vieraskieli. Kun me sen kielen vaikutuksia katsotaan, niin siinä tietysti olennaista on myös se, että missä määrin se on niin kuin ollut hallinnon kielenä ja muuten. No, tässä on Timurin valtakunta, Timur, joka oli turkkilaistaustainen kaveri, mongolien seuraaja,
hänhän oli yksi näistä Keski-Aasian verisistä vallottajista, niin Timurin valtakunnassa persia oli myöskin hallintokieli. Ja mogulit mainitsimme tuossa, niin mogulidynastiahan lähtee siltä Timuridien suunnalta, Iranin suunnalta ja saa vahvan aseman Pohjoisen Intian alueella, Pakistanin alueella ja sieltä sitten levittäytyy ja laajimmillaan hallitsee suurta osaa tästä Intian alueesta. Nämä islam leviää sinne Intian niemimaalle jo niin kuin 700-luvun vallotusta seuraavina aikoina, tai niin kuin tämän kalifaatin syntymisen jälkeisinä aikoina, mutta sillä islamilla ei ole Intian niemimaalla kauhean suurta merkitystä. Intia on se suunta, minne zarathusтрalaisia pakenee sitä ensimmäistä vallotusta ja sitä seuraavan parisadan vuoden aikana sinne lähtee näitä zarathusтрalaisia, jotka muodostaa tämän parsien vähemmistön Intiaan, joita on muutamia kymmeniä tuhansia olemassa, tunnetuin edesmennyt Freddie Mercury, tätä porukkaa, ja sitten Safavidien aikana sitten sinne pakenee sitten näitä seuraavassa aallossa zarathusтрalaisia, eli nämä Intian niin sanotut Iranit. Mutta nämä mogulien vaikutus Intian historiaan on ihan valtava. Moguleilla on hyvin vahva asema niin kuin parisen sataa vuotta alueella, ja britit sitten ja alkaa sitten sitä valtakuntaa tai Intian aluetta ottamaan haltuunsa, ja mogulin valtakunta sitten lakkaa olemasta 1800-luvun puolessa välissä, mutta tämä niin tuo sen vaikutuksen, persialaisen vaikutuksen nimenomaan sinne Intian alueelle hyvin voimakkaasti. Urdu korvaa tosiaan englannin ohella tämän persian hallintokielenä, mutta urduhan itse asiassa on, nyt vähän mutkat suureksi, yksi näistä hindin tai hindustanin kielen niin kuin murteista, mutta mikä tämä urdu on, niin se on oikeastaan hindiä, jota kirjoitetaan persialaisella kirjaimistolla, joka on siis arabialaisen variaatio ja todella paljon lainasanastoa persian kielestä. Ja itse vähän osaan persiaa, niin itselleni se urdun ja hindin ero on se, että hindi on se kieli, mistä mä en ymmärrä yhtään mitään, urdussa vilahtelee persian sanoja niin kuin siellä täällä. Ja tämä mogulivaltakunnan aikaan niin se persian vaikutus on hyvin läpitunkeva, siis hallintokoulutus, kirjallisuus on niin kuin persiankielistä. Intiassa toki on sitten tämä sanskritin kieli ja vahvat paikalliskielet sitten, että se niin kuin tieteissä persia ei sillä tavalla niin kuin dominoi, koska mogulivaltakunnan tieteenharjoittajien, heidän se tiedeyhteisö on siellä lännempänä arabiankielisessä maailmassa, niin tuolla ei tapahdu mitään niin kuin persian kielen tieteellistä renesanssia myöskään. Mutta sitten mogulikeittiö, niin kuin Keski-Aasia, joka taas on niin kuin Keski-Aasian suunnalta hyvin voimakkaasti. Jos iranilaisen keittiön perehtyy, niin ensinnäkin siinä on tietysti valtavat alueelliset erot, niin kuin joku Intia, Kiina, vähän vastaavia, mutta sitten myöskin, että siellä on nämä todella vanha traditio. Mutta siis intialainen keittiö, se mitä me tunnetaan intialaisena, on huomattavilta osin itse asiassa niin kuin persialaista, eli mogulikeittiötä. Minun iranilainen tuttu vähän ikävästi sanoo, että intialainen keittiö on persialaista keittiötä, johon on laitettu liikaa valkosipulia ja chiliä. Ei se nyt ihan tällä tavalla mene, mutta iranilaiset vähän niin kuin muutama muukin kanssa tykkää aina sitten pikkusen liioitella sitä omaa vaikutustansa, mutta ei se kauhean kaukana totuudesta tietyltä osin ole. Mutta sitten tämä tosiaan Intian alueella ja Ottomanin valtakunnassa puolestaan sitten ihan sama homma. Se Ottomanin valtakunnan hallinto hyvin pitkälle ennen verrattain myöhäisiä uudistuksia nojaa sen persialaisen järjestelmän, hovi- ja musiikin kieli 1800-luvulle saakka. Toki Turkki alkaa syrjäyttämään 1700-luvulta alkaen sitten sielläkin sitten tätä Persiaa 1600-luvulla ja aikaisemmin brutaalit sodat Safavidien ja Irania vastaan tekee semmoista pesäeroa ja heikentää niin kuin persian kielen asemaa siellä Turkin suunnalla, mutta tämä ottomaani-turkki on kieli, jossa myöskin sen ohella, että siellä hovikielenä ja muuten käytetään persiaa, niin on myöskin hyvin persialaistunut. Ja kun
Mustafa Kemalin porukka sitten pistää Turkin tasavallan pystyyn 1900-luvun alussa, niin siellähän tempastaan Turkki kertalintasulla tai yritetään niin modernin aikakautta ja hylätään niin tämä arabialainen kirjoitusjärjestelmä ja puhistetaan se kieli näistä vieraista vaikutteista. Ja lopputulos on sitten sellainen, että tänä päivänä niin turkkilaiset eivät pysty tätä ottomaniturkkia tai osmaniturkkia edes lukemaan, koska siellä on niin paljon arabian sanastoa, jota Turkissa ei ole, ja niin paljon persian sanastoa, jota ei modernissa Turkissa ole, että kun siellä tämmöinen kielellinen puhdistus toteutetaan. Ja tästä itselläni on niin kuin sellainen hyvin konkreettinen kokemus on, nyt en vuotta muista, mutta aikanaan kun kävin Istanbulissa ja kävin sitten täällä nyt, en muista mikä se paikka on, mutta minne on haudattu näitä ottomanisulttaaneja ja siellä on niitä tekstejä, niin siinä seurueessa siinä sitten mitä oli, niin siinä oli turkkilaisia, jotka kyllä osasi lukea niin kuin arabialaista kirjaimistoa, mutta he ei pystynyt lukemaan, mitä siinä niin kuin, oikein lukee, he ei ymmärtänyt, mitä ne tekstit on, mutta iranilaiset, jotka tietysti persiaa äidinkielenä, mutta jotka ovat pakkoarabiaa sitten joutuneet koulussa opiskelemaan, niin iranilaiset pystyivät ihan suoraan lukemaan sitä ottomaniturkkia. Toki heillä sitten auttoi vähän siinä se, että Iranin Azerbaidžanista oli, että eivät aserin kielisiä, mutta niin kuin kuulleet niin kuin kieltä, niin kuin sukulaiskieltä, mutta nämä iranilaiset pystyivät lukemaan sitä, mitä turkkilaiset ei pystynyt, ja aika monet niin kuin sillä, että ne on hyvin systemaattisia ne erot, että se mikä on, niin kuin jos tiedät sanan persiaksi tai arabiaksi, ja tiedät, että siellä on muuttunut ottomaniturkiksi, niin tietää hyvin niin sen, että miten siinä muuttuu, vokaalit vähän muuttuu ja tämmöistä pientä tapahtuu siinä sitten. Mutta tosiaan myös Ottomanin valtakunnassa tämä vaikutus tuntui, ja tämä kielellinen vaikutus sitten näkyy nyt ihan suomen kieltä myötenkin. Toki nämä ovat tulleet monet mutkien kautta, meillä toki on sitten vielä vanhempaa iranilaista kerrostumaa siellä sitten myöskin, mutta tässä on joukko sanoja esimerkiksi, mitkä on persian kielestä tulleet, ja vaihtelevien välitysten kautta sitten löytäneet tiensä myöskin Suomeen. Ja kyllähän tässä nyt näkee sen, että sanathan lainataan sitten aina sen mukaan että kun jotain uusia juttuja tulee, niin eihän niitä uusia sanoja keksitä, vaan yleensä se, mistä sieltä ne sanat saadaan, niin sieltä sitten tai asiat saadaan, niin myöskin sanatkin sieltä sitten tulee. No, loppu sitten vielä vähän tästä tieteellisistä kontribuutioista ja palataan taas sinne keskiajan maailmaan. Matematiikka ja tähtitiedehän siellä olivat näitä iranilaisten vahvuuksia. Nämä hyvin konkreettisesti, niin kuin kreikkalaisillakin, niin rakentuvat sen mesopotamialaisen vanhemman tradition varaan. Mutta semmoinen vanhempi innovaatio, missä mennään tuonne niin kuin islamia edeltävälle ajalle, on tämä Nimruz, mikä kirjaimista tarkoittaa puolipäivää. Persialaiset keksi tämän systeemin, että niin kuin sidotaan se aika niin kuin johonkin niin kuin aikavyöhyke, siis ihan niin kuin tämä Greenwich Mean Time-homma, niin Nimruzin alueelle, siis tämähän löytyy, Nimrodin provinssihan on, tai Nimruzin, nyt en muista kumpi se on, Afganistanistahan se tänä päivänä löytyy. Siihen lyötiin puolivälin paikka, koska ajateltiin, että se on niin kuin jakaa maailman kahtia siinä, ja siinä on se piste, jonka toki määrittely sitten edellytti kohtuullisen korkeata matematiikkaa, tietysti arvauksen siitä maailman koosta, mutta myöskin sitten se, että ajatus siitä, että meillä on tämmöisiä niin kuin aikavyöhykkeitä olemassa, ja mikä tämä paikka oli, miten se määriteltiin, niin määriteltiin sen mukaan, että se maailma, joka on niin kuin sivistynyt,
niin kun tässä on se puolen päivän paikka kirjaimellisesti, niin aurinko paistaa koko sivistyneeseen maailmaan, eli sieltä lännestä Välimeren alueelta Kiinan läntisiin osiin. Se oli se sivistynyt maailma, ja kun siellä paistaa aurinko, niin se on sen mukaan sitten on se maailman keskipiste määriteltynä. No, tämä islamilaisessa maailmassa sitten ei keksitty, vaan kyseessä oli kreikkalainen keksintö, mutta kehitettiin edelleen tätä astrolabia, hyvin tärkeää tähtitieteellistä instrumenttia, myöskin merisuunnistuksissa kriittisen tärkeä. Yksinkertaisimmillaan kyseessä on kulmamitta, että millä voidaan horisontista mitata niin missä kulmassa vaikka joku tähti on horisonttiin nähden, mutta hyvin monipuolinen instrumentti. Nämä islamilaisen kultakauden astrolabit on niin tarkkoja, että vasta sitten teollisen vallankumouksen jälkeisenä aikakautena pystyttiin sitten uudelleen vastaavia rakentamaan. Täällä Al-Fazari, joka rakensi tämän ensimmäisen astrolabin, siis kreikkalaiselta pohjalta, mutta kehitti sitä modernin työkalun, niin hän käänsi näitä sanskritinkielisiä intialaisia tekstejä, jonka myötä tulee hindunumerot sitten islamilaisille alueille käyttöön. Tämä hindunumerot, meille arabialaiset numerot, on intialainen keksintö. Intialainen matematiikkahan oli hyvin korkeatasoista tuossa myöhäisantiikin aikaan ja keskiajalle tultaessa, ja sieltähän sitä sitten mallia haettiin. No, tämä astrolabin kehittäminen ja muu matemaattinen laskutaidon kehittäminen, tämä kytkeytyy suoraan tähän islamilaisen kulttuurin kehityksen kibla, eli islamisen rukouksen suunta. Valtava valtakunta piti tietää, missä on Kaaba, niin vaaditaan tarkkoja laitteita ja tarkkaa osaamista, että nämä rukoussuunnat voitiin määritellä. Ja nämä 800-luvun, 900-luvun moskeijat, mitä on rakennettu, niin ne on niin tarkasti sinne Kaabaan suunnattuja, ei toki kaikki, siellä on melkoisia huteja, mutta siis nämä, joissa on osaajat ollut mukana, että käytännössä pitää siirtyä niin kuin 1900-luvun jälkipuoliskolle, että päästään samaan tai parempaan tarkkuuteen. Mutta tämä astronomia, persialainen astronomia, iranilainen astronomia lähti niin kuin valtavasti kehittymään sen takia, että islamin usko tarvitti tätä tietoa. Miten lasketaan Ramadanin aika, miten määritellään rukoushetket, pitää seurata milloin se tulee se aurinko horisontin takaa, milloin se kuu näkyy jossakin tarkalleen ottaen niin nämä kytkeytyi ihan suoraan siihen uskontoon. Astrolabi tähtitieteellisen instrumenttina oli sellainen, että se kytkeytyi hyvin olennaisesti tuohon islamin uskoon ja sen vaatimiin asioihin. No, algebran isä, al-Khwarizmi, sieltä taas Iranin takaa persialaiselta alueelta oleva kaveri, aritmetiikkaa käsittelevä teos, joka käännettiin eurooppalaisille kielille vasta sitten vuosisatoja hänen kuolemansa jälkeen, no parisataa vuotta reilu hänen kuolemansa jälkeen. Tämä tuo sitten ne arabialaiset numerot eurooppalaisen maailmaan, vaikkakin siinä alkuperäisessä latinalaisessa käännöksessä kyllä puhutaan hindunumeroista. Eli tämä Khwarizmin tekstin käännös on uskollinen alkukielellä ja siinä puhutaan hindunumeroista, mutta syystä, jota en itse muista, niin kuitenkin mennään lopputulossa, että aletaan puhumaan arabialaisista numeroista. Näitähän muutetaan aika paljon sitten eurooppalaisen maailman suunnalla, näitä arabialaisia numeroita, tai ne muuttuu ajan kanssa, että tänä päivänä, jos menee katsomaan, minkälaisia on arabien numerot ja persialaiset numerot, ne on keskenään pikkasen erilaisia, niin ne on paljon lähempänä niitä alkuperäisiä hindunumeroita ja perinteisiä intialaisia numeroita kuin sitten tätä meidän systeemiä, mutta osa on samankaltaisia. Tai kyllä niissä on tunnistettavissa samoja. No, tuommoinen, jos katsotaan taas näitä kääntäjiä sitten, niin Abdul Rahman Sufi, kreikkalaista tähtitiedettä. Tässä taas se, niin kuin, tämä iranin persialaisten merkitys. Yhteydet sinne Intian suunnalle. Sanskritin kielisiä tekstejä välitetään sinne islamilaiseen maailmaan.
Arabiaa osataan sitten myöskin kristittyjä alueiden suunnalla. Sisilian kuningaskuntahan Välimerellä on sellainen, että siellä tämä Sisilian normannihallitsijat koko oppineita eri alueilta ja käännättää niin kuin kirjoja ihan tarkoituksella. Sama homma sitten Iberian niemimaan suunnalla. Mutta sitten tämä käännetään sitä kreikkalaista kirjallisuutta noin 600, 700, 800, 900-luvut. Nämä on niin kuin viimeisiä hetkiä, milloin pystytään vielä niitä vanhoja tekstejä niin kuin pelastamaan. Vähän sama homma kuin läntisessäkin Euroopassa sinne 1000-luvulle saakka vielä niistä luostarien kätköistä löytyy vielä niitä vanhoja tekstejä antiikin aikaan kirjoitettuja tai silloin kopioituja tekstejä sitten vielä. No, sekstantti, myöskin tärkeä instrumentti, niin kehitetään islamilaisilla alueilla mahdollisesti myöskin itsenäisesti tai vaikutuksesta muuallakin sitten vähän myöhemmässä vaiheessa, mutta tämä taas mahdollistaa näitä mittauksia. Ja tässä nyt sitten islamilaisessa maailmassa alkaa vähän sellainen tietty skeptisyys leviämään. Siis Koranissa kuvattu maailma on litteä ja geosentrinen. Mutta siinä vaiheessa, kun ruvetaan mittailemaan maan pyörimiskulmaa ja päivän tasaajan eroa, niin alkaa sitten kyllä väistämättä heräämään kaikenlaisia kysymyksiä myöskin muista asioista. Mutta siis me huomataan tästä, että niin kuin keskiajalla siis islamilaisessa maailmassa tehdään nopeasti läpimurtoja, matematiikan työkalut paranee ja tähtitieteen niin kuin ymmärrys paranee hirveällä vauhdilla, mikä voisi niin kuin sanoa, että tämähän vähän niin kuin edeltää sitä uuden ajan luonnontieteiden vallankumousta, Kopernikusta, Galileo Galileita ja kumppaneita. Vauhti on aika kova. Omar Khayyam, eurooppalaisille ja suomalaisille yleensä tutumpi runoilijana, hieno runoilija ehdottomasti, niin hän on matemaatikko ja myöskin astronomi. Ja hän luo kalenterin, joka on niin kuin äärimmäisen tarkka. 1 päivän virhe 5000 vuodessa auringon kiertoon perustuva kalenteri, ja tämä kevätpäivän tasaosa määrittää iranilaisen uuden vuoden, ja niin kuin vaikka Nowruz, iranilainen uusivuosi, on niin kuin vuosituhansia vanha traditio, niin se, että tämä on se hetki, mistä se sitten niin kuin mihin se kalenteri sidotaan, niin se on sitten keskiajan perua sitten. Mutta tuossa vaiheessa tosiaan se aiempi kalenteri oli jo aika hutelikkoon mennyt, ja islamilainen kuukalenterihan on niin kuin toistakymmentä päivää lyhyeksi jää per vuosi, ja sehän kiertää niin kuin ympyrää sitten aurinkokalenterin nähden, mutta aikaa piti kumminkin tarkastikin pystyä mittaamaan. No sitten monien tärkeimpänä tieteenharjoittajana ja filosofina pitävä Nasir al-Tusi, jonka aikana niin kuin trikonometria, joka elelee siellä tähtitieteen helmoissa, niin siitä tulee oikein niin kuin matematiikan osa-alue. Ja hän laatii erittäin tarkat planeettojen radoja käsittelevät taulukot. Ja tämä al-Tusin työ mahdollisesti, jotkut sanoo, että varmasti, jotkut todennäköisesti, jotkut, että tuskinpa, mutta että kenties vaikutti tähän Kopernikuksen töihin. Al-Tusi ei päässyt kumminkaan irti tästä geosentrisestä maailmasta, mutta hän kehitti sen sitten, mitä vietiin eteenpäin Euroopan suunnalla myöhemmin, kun siellä ne työkalut parani matematiikan osalta. Tämän ajatuksen, että kun ne planeetat kiertää tätä maata, ja kun siellä on sitten nähtävissä sellaisia liikkeitä, että jos tämä maa on se keskipiste, niin miksi ne planeetat välillä niin menee sitä taivaan kantaa pitkin näin, mutta samalla niin kauemmas ja lähemmäs, niin al-Tusi keksi tähän semmoisen oikotien, että ne kiertää niin ympärillä, ja sen lisäksi ne tekee semmoista toista ympyrää siinä. Ja ne matemaattiset mallit oli ihan älyttömän hienoja ja tarkkoja kuvaamaan sitä, mitä tuolla tapahtui. Ja näitä sitten niin kehitettiin eteenpäin, kunnes sitten uudelle ajalle tultaessa kehitettiin huomattavasti elegantimmat tavat ymmärtää maailmaa, mutta se al-Tusi ja häntä seuraavat tähtitieteilijät, niin nämä matemaattiset mallit, millä kuvattiin noiden planeettojen liikkeitä, niin itse asiassa nämä heliosentrisen maailmankuvan kannattajat, niin heillä kesti kymmeniä vuosia tehdä paremmat mallit kuin mitä nämä viimeiset geosentriset mallit oli. Ja tuossa sitten nyt viimeisenä semmoinen tästä näin Al-Birunin
1000 vuoden takaa suurin piirtein, joka oli yksi tämmöistä varhaisista empiirikoista, siis empiiristen tieteiden harjoittaja, niin hän kehitti kokeellisia menetelmiä ja sovelsi niitä monitieteisesti. Niin hän sitten tämän muun matematiikan kanssa sitten pyrki ratkomaan näitä käytännön ongelmia. Tuossa on hänen teoksestaan oleva esitys, missä selitetään nämä kuun vaiheet, että miksi kuu näyttää miltäkin, kun sitä aurinko loimuttaa. Ja tuosta nyt voi miettiä, että jättäkö tuo kauheasti selitettävää, että minkä muotoinen se maailma oli Birunille ja muille persialaisille astronomeille. Se oli ihan selviö, että maa on pallo. Se kiintoisa kysymys oli, että minkä kokoinen se on. No Biruni sen laskeskeli ja mittaili montakin asiaa maapallosta ja maailmasta, ja siksi häntä sanotaan geodesia isäksi, tämän maanmittauksen isäksi. Ja hän määritti maapallon koon, ja 2% meni hutiin siitä, mikä on nykyinen arvio. Se on huikea tarkkuus. Aleksandrialaisethan oli toista tuhatta vuotta aikaisemmin osoittaneet, että maa on pallo ja aurinko kiertää maata, ja mitanneetkin sen, mutta siellä on huojuntaa ja vähän epämääräisyyttä siitä, että miten niitä lukuja pitäisi niin kuin nykykielelle tulkata, mutta tämä Birunin mittauksessa ei ole niin kuin kahta sanaa. Hän määritti niin tarkasti, kun sen pystyy oikeastaan tuon aikakauden tai ja paljon myöhemminkään niin kuin teknologialla mittaamaan sen, että 2% virhe on täysin mitään. Ja Biruni sitten arveli tosin tämmöiseen niin kuin eleganttiin symmetriaan nojaten, ei mihinkään muuhun, että kun Euroopan ja Aasian välissä on ihan valtavasti tyhjää tilaa. Hän tiesivät, että missä suurin piirtein se niin kuin Kiinan itäraja ja ne alueet niin kuin tulee, ja missä on sitten Al-Andalus tietysti, ja Marokkon rannikot oli islamilaista aluetta, niin siellä on niin paljon tyhjää, että siellä niin kuin täytyy olla jotain. Ja Biruni uskoi, että sieltä löytyy niin kuin manner sitten, mutta se ajatus oli, että siellä ei niin kuin ihan pakko olla jotain, ei se voi olla niin valtavan tyhjä meri. Ja hän oli myöskin näitä, mitkä käänsivät sitten näitä intialaisia tekstejä, mutta sitten tämä homma loppu tulee tylysti 1258, vaikka sen jälkeen nyt sitä kaikenlaista rimpuilua nähdäänkin, niin ei sitä uutta kultakautta tule. Eurooppa vie sitten sen sivistyksen soihdun jossain vaiheessa ja sitä eteenpäin, jos näin saa sanoa. Bagdad tuhotaan, satoja tuhansia ihmisiä surmattaan sen yhteydessä, ehkä jopa 1 miljoona, ja Viisauden talo tuhotaan. Tästä on säilynyt aika dramaattisiakin kuvauksia niin Bagdadin tuhosta, mutta myöskin näistä Iranin alueen, nykyisen Iranin alueen näistä näin paikoista. Ja kun se Persia sitten sieltä mongolivalloituksesta ja Timuridien jaloista sitten nousee uusi enemmän kotoperäinen dynastia, nämä Safavidit, joka on tämmöinen monietninen ryhmä, niin Shah Ismail, Safavididynastian perustaja ja sufi hahmo on siinä kuvattuna italialaisen maalarin maalaus hänestä, niin tämä on sitten jotain muuta. Persialainen renesanssi kyllä, Safavidit suosivat persialaista kulttuuria ja herättelevät sitä taas henkiin ja monelta osin persialaistuvat itsekin, mutta se ei ole enää sitten niin kuin sitä entisentä. Merireitit menee toisaalla, maasilkkiteillä ei ole sellaista merkitystä, kotoperäisten tieteiden kehitys taantuu, ei nyt aivan pysähdy, mutta 1400-luku on viimeisiä aikoja, missä siellä Iranin suunnalla oikeasti enää kunnolla eteenpäin mennään. Se on sitä vanhan lämmittelyä, vanhan säilyttelyä, vanhan uudelleen tulkintaa. Safavidit alkaa käyttämään kuninkaiden kuningasnimitystä joissakin yhteyksissä omista hallitsijoista, eli esi-islamilaista hallitsijoiden arvonimiä. En muista kuka Safavideista alkaa sitten siellä Persepolin raunioilla niin viettämään Nowruziakin, persialaista uudenvuoden päivää, mutta että se on sitä vanhaa ja ei ole enää sellaista vaikutusta enää muihin muuta kuin sitten lännessä tietysti tämmöiset eksoottiset mielikuvat ja muut vastaavat. Toki Safavidien Iran kytkeytyy vielä sitten niin Eurooppaan sitä kautta, että yhteinen vihollinen on Ottomaanivaltakunta, Safavidien lähettiläät käy Puolassa ja Euroopassa lämmittelemässä suhteita, että mitenkä olisikaan sotiminen Ottomaaneja vastaan, mutta 1600-luvun puoltaväliä ennen niin taisteluissa sitten
safavidit kärsii raskaan tappion, menettää sieltä nämä nykyisen Turkin itäosat ja Irakin alueet 1600-luvulle saakka. Siis Irak on pääsääntöisesti ollut Persian valtakunnan piirissä, ja siinä syntyy sitten tämä katkos sitten tänne Mesopotamiaan, ja Iran jää pyörimään sitten omiin mehuihinsa sitten enemmän, ja tämmöisenä kulttuurisena voimatekijänä ja välittäjänä se rooli sitten hiipuu. Ja viimeinen kuva sitten tässä näin, tässä on Haftsiin persialainen uuden vuoden Nowruzin tämmöinen kattaus, mikä tehdään. Tässähän on tuttuja juttuja meidän pääsiäiseen liittyen, maalattuja munia ja rairuohoa ja sen sellaistahan siellä löytyy. Ja nämä on sitä vanhaa mesopotamialaista kulttuurikerrostumaa, mikä meillä on sitten pääsiäistraditioiden muodossa sitten niin kuin elävät sitten. Nyt täytyy sanoa, että minä en tiedä, onko noiden värjättyjen munien osalta, onko se persialainen kulttuuri, mikä sen on meille välittänyt, vai onko se kiertänyt jostain jotain muuta kautta, mutta se on sellainen niin, että munien värjääminen on vanha mesopotamialainen hedelmällisyysriitti, ja kun akemeniinit kieltävät ihmisuhrit ja niiden munien värjäämisen uhrattavien lasten verellä, niin niitä ruvetaan maalailemaan sitten muuten sitten ja ne liittyy näihin hedelmällisyysriitteihin sitten. Mutta kiitoksia mielenkiinnosta. Olisiko kysymyksiä nyt herännyt sitten? Joo. Se oli niin se käännet oli Zetaalla alkava hankala nimi, mikä niin on se, niin kuin mitä on pitänyt kristinkin uskon, niin perustana. Joo, sitten vaikuttanut voimakkaasti, perusta on vähän sillä rajusti sanottu, mutta joo. Niin, ja kun oikeastaan niin kahdesti silleen kysymystä, eli siihen niin selititkö jotenkin näitä aikana, mutta niin kuin, että mitä sinne niin kuin, sitten niin kuin, oikeastaan niin kuin tapahtui, kannat, että ne niin kuin, sen uskonnon edustajat sitten pakeni sinne niin kuin, tähän. Ja niin siellä niin kuin, ei sitten niin kuin, vissinkään niin kukoistamaan, mutta niin kuin, semmoinen uskonto, ja mitä sille niin kuin, sitten kävi, ja sitten niin kuin, millä tavalla se sitten, en niin tiedä vastata tähän, mutta millä tavalla sitten niin kuin, siitä niin kuin, rupesi kehittymään. Tai niin millä tavalla tämä meidän nykyinen kristinusko rupesi niin kehittymään ja miten se sen hankalaisena uskon. No niin. Miten se vaikutukset tulemaan tähän. Joo, no niin, eli siinä vaiheessa, kun siis kristinuskohan lähtee juutalaisena reformiliikkeenä käytännössä. Jeesus on juutalainen reformisti. Niin hän niin kuin elää niin kuin siinä juutalaisuudessa, joka on imuroinut vuosisatojen ajan niitä persialaisia vaikutteita. Ja on enemmän tai vähemmän täytyy olla Jeesuksen tai ainakin sitten niiden, jotka kanonisoi kristinuskon, niin kuin tietoisia se kulttuuritraditio, mikä siellä Lähi-idässä on, nämä niin kuin opit paratiisista ja muista. Eli se tulee sieltä niin kuin siinä, että se kulttuuriympäristö on sellainen, että nämä ajatukset on siellä niin kuin olemassa ja se pohja ja malli on siellä. Islamhan taas sitten nappaa niin kuin Raamatusta todella paljon sitten ja kristityistä lähteistä ja osittain sitä kautta saa. Mutta se on se nimenomaan se, että juutalaisuus on niin kuin vuosisatoja uskonto, jota harjoitetaan Persian valtakunnan alueella, ja sitten tämä niin kuin Babylonin vankeudestahan Kyros juutalaiset vapauttaa. Tämäkin niin kuin jotenkin todennäköisesti kytkeytyy sinne. Persialaisillahan on tosi hyvä maine sitten niin kuin juutalaisissa teksteissä yleisesti ja Kyroksella ja kumppaneilla erityisesti siinä. Mutta tämä on se kerrostuma, mistä niin kuin kristinuskoon tulee ne jutut, niin kuin juutalaisuuden ja sitten sen kulttuurisen kontekstin kautta. Kun ei niitä niin kuin myyttejä ja tarinoita ja muuta tyhjästä keksitään, mutta sitten se on ihan
uskontohistoriallinen kysymys tavallaan, että kun se kristinusko alkaa sen alkukirkon jälkeen muotoutumaan sellaiset kuin mitä se institutionalisoituu ja se roomalaistuu ja muuta, niin miten se prosessi sitten, mitä sinne niin kuin mistäkin haalitaan, niin se on sitten ihan toinen tarina. No zarathustralaisuudelle käy sillä tavalla, että nämä varhaiset arabimuslimit ei ole kauhean halukkaita ottamaan käännynnäisiä vähän vastentahtoisesti ja muuta, ja se kääntyminen on sillä aika rauhallista ja vähittäistä näillä Iranin alueilla, mutta se ykkösaallon porukka siis pakenee nimenomaan niin kuin vieraita vallottajia. Sassanidien hoviin selvinneet ja mukaan lukien yksi prinssi pakenee Kiinaan. Parin sukupolven ajan nämä Kiinassa olevat elättelee Kiinan tuella niin kuin Iranin takaisinvallotusta. Ja me tiedetään, että ainakin 2 sukupolvea palvelee niin kuin Kiinan keisarillisessa armeijassa niitä Sassanidien kuningashuoneen tyyppejä. Niin kuin siellä on, mutta ne sulautuu ja katoo sinne sitten Keski-Aasiaan ja Kiinaan. Ja Intiaan menee tämä yksi porukka, jotka on alkaa sitä sotaa pakenevaa sakkia. Mutta ne on kuitenkin pieni väestöryhmä, kuten sitten ne vajaat 1000 vuotta myöhemmin sitten Safavidea pakenee. Ne on aika pieniä ryhmiä, niin kuin pakolaisia, mitä lähtee. Mutta sitten kun se alku menee ja näin, ja se islam alkaa muuttumaan universaaliskin uskonnoksi, ja se semmoinen, että sun pitää olla tämmöinen, niin kuin jonkun, nyt mä käytän roomalaista termiä, kun mä en tiedä mikä se islamilainen termi on, mutta niin kuin klientti, että sulla on joku, joka ottaa sut siihen arabiheimoon ja sitten sä saat kääntyä islamiin. Tämä homma kun loppuu, niin sitten se alkaa se kääntyminen niin kuin yleistymään, koska se on vältät sitten ne niin kuin määräuskoisille tai kirjankansoille määrätyt ylimääräiset verot. Ja sitten tämä islamilainen perimyskäytäntöhän kannustaa sitten entisestään porukkaa kääntymään, kun laki sanoo, että jos yksikin jälkeläisistä on muslimi, se saa kaiken. Ja syntyy sitten sellainen, että porukoita niin kuin massa kääntyy käytännössä niin kuin osittain pakostakin, varsinkin yläluokan keskuudessa. Ja sitten ne, jotka ei käänny, niistä tulee hyvin tämmöisiä niin kuin sisäänpäin lämpeneviä ja niin edelleen. Ja niin kuin tämmöisiä, että ne pidetään ne rivit tiukkana. Tänä päivänähän niin kuin nämä parsit, mä en tiedä onko se nyt muuttunut ihan viime aikoina, mutta ne ei esimerkiksi hyväksy käännynnäisiä ollenkaan, ja jos parsi menee ei-parsin kanssa naimisiin, niin jälkeläiset ei kuulu siihen yhteisöön eikä uskontoon. Mutta nämä muut zarathustralaisyhteisöt kyllä käsittääkseni hyväksyy käännynnäisiä ja niin kuin se kaavioliitto. Mutta tätä kautta se menee. Ja sitten kun 800-luvulla päättyy tämä, mitä Tsarenkov sanoo, tämä 2 hiljaisuuden vuosisataa, tulee, onkohan tämä Safaridien dynastia, no joka tapauksessa ensimmäinen persialainen, ensimmäinen islamilainen dynastia, niin ne aloittaa pakkokäännytykset. Sitten eli ne, jotka miekalla käännyttää iranilaisia, on persialaisia muslimeita. Ja joskus 800-luvulla, 900-luvun alussa viimeistään alkaa olla niin kuin kaupunkien väestö enemmistöltään muslimeita, ja jossain vaiheessa sitten myöskin maaseudulla. Tämä sama kuviohan on niin kuin Egypti ja tämä tietyt Välimeren piirin alueet, missä säilyy sitten kristittyjä vähemmistöryhmiä. Mutta zarathustralaiset on niin kuin yli 200 vuotta valloituksen jälkeen vielä, jos ei enemmistö isoilla alueilla, niin ainakin hyvin suuri vähemmistö. Ja sitten se aika nopeasti tapahtuu sitten pakkokäännytykset ja niin kuin taloudelliset realiteetit on se sitten, mikä aika nopeasti ajaa sitten sen siihen. Ja Safavidit on sitten niin kuin sitten porukka, mikä vainoo oikeastaan välissä kaikkia näitä ei-shialaisia vähemmistöjä, että siinä saa sunnimuslimitkin kyytiä välillä sitten Safavideilta. Joo. Kun mä puhun näistä kanavajärjestelmistä, tämä on ollut valtava työ rakentaa kanavia. Me poltettuvat kanavia vaihtaa. Ne on se mitä osa rakennettiin niin kuin ihan niin kuin sillä, että ne on niin kuin muurattuja siellä kiveä, ja mä en tiedä millä ne on tehnyt sen vesitiiviksi, mutta osa kanaateista on rakennettu niin kuin kallion sisään. Ja siis siellä Iranissa nämä kanaattien ylläpidosta niin kuin paikallinen museovirasto vastaava niin kuin maksaa, ja siellä on tämmöisiä perinteisiä perheitä, jotka niin kuin sitä hommaa niin kuin harjoittaa, ja se on ihan tämmöistä se kunnossapito, semmoista niin kuin
pimeyteen mennään niin kuin Kuokan ja Lapion ja muiden kanssa. Ja kun mä kävin Jääsilissä, siellä oli just semmoinen näyttely, siellä oli joku tämmöinen vesikonferenssi, mutta siellä oli tämmöistä aavikkovaltioiden ja kaupunkien edustajia, niin siellä oli tämmöinen näyttely sitten sillä Kanat-museossa, missä oli tämmöisen muutamaa vuotta aikaisemmin eläköityneen tyypin elämäntyöstä, mikä oli tyyliin 80, nyt heitä ihan hatusta, mutta 85-vuotiaana eläköitynyt sokea mies, joka oli tehnyt niitä kunnostuksia siellä sitten koko elämänsä niissä tunneleissa. Että hänestä oli semmoinen näyttely siellä, ja siellä siis se niin kuin edelleenkin niin kuin paikoin niin kuin siirtyy isältä pojalle vielä siis niin kuin lähihistoriassa, mutta siellä on nyt niin kuin kiire tavallaan pelastaa se traditio ja se perinteinen osaaminen, että kun se on niin kuin katkennut, kun nuoret kouluttautuu ja muuta, niin siellä sitten niin kuin akateemiset piirit ja insinöörit ja muut ottaa siitä hommasta koppia, mutta tämä niin kuin puolet silloin oli näistä Iranin kanaateista niin kuin tuhoutumisvaaran alla tai käyttökelvottomia, että ne on päässyt niin kuin rappeutumaan siellä, että niiden merkitys on vähentynyt sitten porakaivojen myötä, että siinä vaiheessa kun porakaivot alkoi tulla, niin sitten niistä alettiin luopumaan sitten vähitellen, ja se on osaltaan mahdollistanut se kestämättömän